tämä 100 vuoden talo rakennettiin kestämään seuraavat 100 vuotta. Mutta minkälainen meidän maailmamme on 100 vuoden kuluttua? Sitä yritämme selvittää ja valottaa tässä ohjelmasarjassa, johon on kutsuttu eri alojen asiantuntijoita keskustelemaan. Minä aloitin ilmastotutkimusasiat jäätyäni eläkkeelle Aalto-yliopistosta. Olen ollut noin 10 vuotta akateemisessa maailmassa. Ja vaikka minulla ei ole ilmastotekniikan perusopintoja, niin katson, että minulla on ollut erittäin hyvät edellytykset tutkia ilmastonmuutosta. Olen hyödyntänyt prosessitekniikan perusasioita, kuten energia- ja ainetaseiden tekemistä, dynaamisia analyysejä. Ja pääpaino minulla on ollut spektrianalyyseissä, joita käyttäen pystytään selvittämään kasvihuonekaasujen vaikutuksia ilmastonmuutoksessa. Mä oon taas toinen Antero, eli Antero Järvinen. Mä oon Helsingin yliopiston kasvattaja, biologi siis koulutukselta, ja mulla on hyvin vahva tämmöinen luontoharrastustausta, että mä innostuin silloisessa keskikoulussa, eli nykyisin kai yläasteella, niin lintuharrastuksesta, ja sitten samalla sitten hurahdin, jos näin voi sanoa, niin kaiken maailman muuhun luontoon liittyvään, ja liityin sitten ympäristösuojelu- ja luonnonsuojelujärjestöihin, ja sitä kautta sitten oli aika selvää, että jos vaan suinkin mahdollista, niin mä urakseni valitsisin biologian, ja sitten pääsin opiskelemaan biologiaa, ja sillä tiellä tässä ollaan, ja mä olen niin kuin tutkimusmielessäni tutkinut pohjoisten alueiden luontoa vuodesta 1973 lähtien joka vuosi pääasiassa tuolla Suomen Lapissa ja nimenomaan Käsivarren suurtuntureilla vuosittain nyt jo yli 46 vuoden ajan, ja mun väitöskirja sitten käsitteli tietysti pohjoisia alueita ja pohjoisten alueen luontoa ja nimenomaan sitten sitä, kuinka sää ja ilmasto vaikuttaa monella tavalla sekä kasvien että eläinten elämään, kuinka ne siellä menestyy tai menehtyy pohjoisilla alueilla. Ja mulla oli sitten vielä suuri harvinainen ilo saada pro-gradutyöni ohjaajaksi nyt jo edesmennyt eläintieteen professori Olavi Kalela, joka oli Kilpisjärven biologisen aseman perustaja, ja olin hänen viimeinen oppilaansa ennen kuin hän sitten kuoli. Valitettavasti ei ehtinyt nähdä mun pro-gradutyön valmistumista, mutta hän oli kuitenkin tutkinut 20, 30 ja 1940-luvulle osunutta edellistä lämmintä ilmastojaksoa ja oli tutkinut sitä, kuinka suomalaiset biologit olivat hyvin uraa uurtavia ja siinä vaiheessa, että ne olivat niitä pioneereja tämän ilmastonmuutoksen luontovaikutuksen tutkimisessa. Ja Kalelakin julkaisi useita tieteellisiä julkaisuja suomeksi ja erityisesti saksaksi, kun saksa oli silloin tieteen pääkieliä, mutta myöskin englanniksi useita. Ja kun niitä Kalelan 20, 30, 40, 50-luvun julkaisuja lukee, jossa puhutaan ilmastonmuutoksen vaikutuksesta lintujen levinneisyyteen tai nisäkkäiden elämään ja niin edelleen, niin ne otsikot ja sisältö on hyvin modernia, kun ne sitten yllättäen huomaa, että ne on julkaistu jo kauan sitten. Ja se on tietysti siinä mielessä harmi, että niistä tiedetään niin vähän, että kun ihmiset nykyisin vaan googlaavat ja katsovat internetistä näitä julkaisuja, ja sinne sitten pääasiassa on päätynyt näitä viimeiset tai 80-luvulla ja sen jälkeen julkaistuja tutkimuksia, varsinkin englanninkielisiä tutkimuksia, että jos on näitä vanhempia saksankielisiä, niitä on hyvin vaikea löytää, että pitäisi mennä kirjastoon, ja hyvin harvat tutkijat enää sitten paljon kirjastossa vierailee, ja että mulla oli jo suuri etu, että menin siinä opintojen alkuvaiheessa, Kalella antoi mulle sen koko julkaisumateriaalinsa, ja mä pääsin tutustumaan siihen ilmastonmuutokseen 20-30-40-luvulla, ja siitä tuli sitten mun väitöskirjan aihekin. Joo, minä olen Jyrki Kauppinen ja aloitin opiskeluni Oulun yliopistossa vuonna 1964.
Ja sitten tein siinä väitöskirjatyötäni ja väitöskirjaksi minä rakensin ensin infrapunaa spektrometri. Ja sillä sitten aloin mitata esimerkiksi kasvihuonekaasuja. Ja tänä aikana tehtiin paljon tämmöistä perustutkimusluonteista molekyylispektroskopiaa infrapunamenetelmää käyttäen. Ja tämä laite, sillä on vieläkin tiettyjä maailmanennätyksiä hallussaan. Ja silloin minä muun muassa mittasin näitä kasvihuonekaasuja maailman suurimmalla resoluutiolla, että ne on tämän spektrometrin tuotteita. Mutta silloin minä en vielä hyvin paljon ollut kiinnostunut koko ilmastonmuutoksesta. Joskus kuulin, että hiilidioksidin sanotaan vaikuttavan ilmaston lämpötilaan, ja minä suorastaan naurahtelin sille ajatukselle. Mutta sitten myöhemmin tulin professoriksi, fysiikan professoriksi Turun yliopistoon, ja jatkoin näitä spektroskooppisia tutkimuksia, mutta samalla keskityin enemmän sovellutuksiin ja kävin muutamia reissuja myöskin ulkomailla ja kehittelin tämmöisiä laskentamenetelmiä, joita hyödynnettiin spektroskopiassa. Eräskin menetelmä sitten, kun tuli 80 vuonna, se jo kyllä tuli ennen kuin minä olin mennyt Turkuun, niin sitäkin referoidaan vielä kovasti. Siihen on viitattu yli 2000 kertaa siihen tämmöiseen laskentamenetelmään. No nyt kun siellä Turussa jatkettiin näitä hommia, niin ensimmäinen semmoinen sovellutus oli tämmöinen kaasuanalysaattori, yleinen kaasuanalysaattori, ja se tehtiin helsinkiläisen yrityksen kanssa, ja silloin ehkä se oli noin 90 vuonna, ja edelleen se kaasuanalysaattori on maailmanlaajuisessa myynnissä, ja tämä yritys menestyy koko ajan ja tekee näitä kaasuanalysaattoreita. No sitten Turun yliopistossa vielä tämä kokeellinen ja soveltava homma jatkuu niin, että syntyi vielä pari yritystä tänne Turkuun, jossa vetäjänä on mun poika. Mutta miten tähän kasvihuoneilmiöön satoin sitten paneutumaan? Ja se oli jo noin 15 vuotta sitten, kun tehtiin Turkuun näitä yrityksiä, niin eräs yritys, niin sen mittalaite käyttää kasvihuoneilmiöitä. Se on se perusilmiö, jolla me mittaamme kaasujen pitoisuuksia. Kasvihuoneilmiö ei tapahdu niin kuin maapallolla, vaan se tapahtuu pienessä säiliössä, joka on muutama millilitra. Ja tämä edelleenkin, niitä laitteita myydään nyt ympäri maailman, ja siinä oli hyvin paljon sitä mallintamista, joka oli siinä laitteessa vielä erittäin vaativaa. Ja silloin tuli mieleen, että minä olin jo kyllä aloittanut tämän tutkiskelun, että mitä tämä oikein tämä kasvihuoneilmiö ja mitä täällä oikein puhutaan ja miten se on noin. Niin tuli mieleen, että minäpäs kokeilen tätä vähän niin kuin samalla eväillä tähän ilmastoon. Ja heti ensimmäiseksi mä huomasin, että tämähän on maapallo, kun otetaan niin kuin, ja siinä katsotaan tämä kasvihuoneilmiötä tai fotoakustista. Me sanomme fotoakustiseksi ilmiöksi sitä. Niin se onkin yksinkertaisempi. Ja siitähän minä sitten innostuin kovastikin ja aloin laskeskelemaan näitä asioita. Mutta sitten on vielä eräs asia, joka tässä täytyy vielä mainita, että eräs toinen yrityksistä kehitti tämmöisen analysaattori, joka pyrkii analysoimaan nesteiseen liuonneita kaasuja. Ja esimerkkinä me pystymme mittaamaan, kun öljy liukenee, tyypillisesti mittaamme 9 eri kaasua siinä. Tietysti on hiilidioksidi, metaani, koska se on muuntajissa esimerkiksi erittäin tärkeä. Jos sinne paljon pääsee liukenemaan niitä kaasuja, niin se on eristeenä. Ei toimi se öljy ja muuntaja palaa ja sitten tulee aika isot laskut. Niin meillä on semmoinen analysaattori. Ja siinä tuli tämä Henrin laki. Se kertoo sitä, mitenkä
kaasuja liukeneen nesteisiin. Ja nythän meillä on meri, se liuutin, ja sitten on hiilidioksidi, metaani ja kaikki liukenevat sinne. Ja se on hyvin oleellinen asia. Ja ihmeellistä on, että IPCC, niin se ei edes missään mainitse tämmöistä lakia. Joo, tuo on mielenkiintoinen asia. Mä olen myös käyttänyt Henryn lakia mallintaessani hiilen kiertoa. Ja ihan samat kokemukset, se toimii erittäin hyvin. Malli antaa hyvät tulokset. Mulla tuli mieleen myös tämä, että miten minä luiskahdin ilmastonmuutostutkimukseen. Se tapahtuu IPCC:n kolmannen raportin julkistamisen yhteydessä. Heidän markkinointimateriaali perustui Michael Mannin niin sanottuun lätkämailla kuvaajaan graafiin maapallon lämpötilasta, joka oli noin tasasta ja sitten nousee tässä loppuvaiheessa. Ja ennen kaikkea se 1600-luvun lämpötilan tasaisuus, se herätti minut, josta on yli 400 julkaisua, että se on ollut kylmää aikaa, niin sanottu pieni jääkausi. IPCC ei tunnustanut sitä. Ja minä kysyn itseltäni, voinko luottaa organisaation, joka satsaa kaiken tämmöiseen asiaan ja tuli siihen tulokseen, että en voi. Ja sen takia minä olen pyrkinyt selvittämään kaikki oleelliset asiat, mitä IPCC julkaisee. Saanko samat tulokset samoilla menetelmillä? Kerropa nyt vielä tässä vaiheessa, mikä se IPCC on. No niin, se tulee livahtamaan täältä monta kertaa. Sehän tulee sanoista Intergovernmental Panel on Climate Change, eli suomeksi hallitusten välinen ilmastopaneeli. Ja sen on perustanut kaksi YK:n alajärjestöä. Ja sen tehtävä on selvittää ihmisen aiheuttamaa ilmastonmuutosta. Ja siinä on tapahtunut pieni kömmähdys, koska monet olettaa, että IPCC tutkii ylipäänsä ilmastonmuutoksen syitä, mutta heidän missionsa on rajoitettu ihmisestä johtuvaan ilmastonmuutokseen. Heillä ei ole niin kuin mandaattia eikä syytä lähteä selvittämään muita syitä. Ja se näkyy kyllä heidän tuloksissaan, että niillä muilla syillä ei olekaan mitään roolia eikä niitä tutkita. Että tämä on taustaksi tästä IPCC:stä. Sillä ei saisi olla mitään muuta. Sillä ei ole omaa tutkimusta, sen pitää käyttää muita tutkimustuloksia. Se ei saisi vaikuttaa ilmastopolitiikkaan, mutta kaikki tietää, että se on teoriaa. IPCC on se, joka luo sävelen ja tahdin tähän, mitä maailmassa tehdään ilmastonmuutosasioilla. Pariisin ilmastosopimus perustuu niin sanottuun IPCC-tieteeseen. No ihan semmoinen yleinen asia, mikä mulla tuossa tuli matkalla mieleen tänne näin, että kun IPCC:kin pyrkii ennustamaan hyvin kauas tulevaisuuteen, niin se kokemus, mikä mulla itsellä on ja mikä mä olen sitten muidenkin kokemuksena saanut, että jokseenkin kaikki ne ennusteet, mitä eri instanssit tekevät, ja varsinkin jos ne ulottuu vuosikymmenien tai vuosisatojen päähän, niin ne on historia osoittaa, että ne on kaikki mennyt pieleen. Jäljet pelottavat siinä mielessä ja oikeastaan siinä mielessä niin kuin reflektoin itseenikin sitä, että tietysti mekin tässä keskustelua, laaja keskustelu on ihan tulevaisuus ja eihän meistä kukaan tiedä sitä, mitä tulevaisuudessa tapahtuu ja pitää olla siinä mielessä varovainen, mitä suustansa päästää. Mä olen itse omakohtaisesti sen monta kertaa kokenut sen, kuinka olen erehtynyt, kun mä oon tuolla pohjoisilla alueilla tutkimusta tehnyt 46 vuotta ja aina kun mä olen kuvitellut, että mä oon löytänyt siitä jostakin aineistosta jonkun muutoksen tai trendin johonkin suuntaan, jaha, nyt tässä näkyy olevan jotakin tapahtumassa, niin käytännössä katsoo joka kerta, kun se tutkimusta on jatkettu muutama vuosi eteenpäin, niin se trendi on hävinnyt sieltä. Ja mulla on itselle syntynyt tämmöinen slogani, että kaikki trendit ovat tilapäisiä. Että mitä tahansa ennustetaan, niin se on harha kuvitelma, että se jatkuu joko nousevana tai laskevana. Tämmöisiä ei juuri luonnosta löydy, vaan se on joko aaltoliikettä tai siksakkia ja riippuu vähän siitä, mistä sen havaintosarjan analysoinnin aloittaa. Alkaako se jonkun syklin huipulta ja jatkaa syklin pohjaan asti, niin saadaan laskeva suuntaus. Jos sitten sattumalta aloitetaan aineiston kerääminen jonkun
ilmastosyklin pohjasta ja jatketaan sitä sinne huipulle asti, niin saadaankin hyvinkin huolestuttavasti nouseva lämpötilakäyrä esimerkiksi. Mutta jos katsotaan jotakin pitempää väliä, niin kaikki tämmöiset trendit useimmiten häviää. Kuten tämä on vain tarpeeksi pitkä ajanjakso. Näinhän se on, että luontohan on itse säätävä. Ja mä olen automaatiomies taustaltani, niin itsesäätävyyden tunnusmerkki on, että se värähtelee tasapainoaseman ympärillä. Se ei koskaan vedä ihan tasasta viivaa. Jos sellaista näkyy, niin silloin ihminen on pistänyt sinne säätäjän. Se saa vetämään jonkun lämpötilan tasaisesti, mutta luonto, se menee aina jonkunlaisessa syklissä ylös alas. Useimmiten näissä IPCC:n ja muissa malleissa kuvitellaan, että nämä säätelymekanismit on jonkunlaisia positiivisia takaisinkytkentämekanismia, että ne niin kuin vahvistaa ja voimistaa niitä suuntauksia, mutta ainakin mulla on se käsitys, että luonnosta löytyy melkein pelkästään näitä negatiivisia, eli hillitseviä takaisinkytkentämekanismeja, jotka pyrkii siihen, että se ylilyönti ei siinä mielessä tapahdu. Että jos tämmöisiä hillitseviä mekanismeja ei olisi, niin maailmahan olisi loppunut jo kauan aikaan sitten. Näin on, että joku on sanonut, että hän ei ole löytänyt luonnosta yhtään positiivista. Niin, IPCC on löytänyt suuren joukon tämmöisiä vahvistavia. Koska se on näin, että jos siellä on positiivisia takaisinkytkentiä, niin se systeemi ajaa itsensä semmoiseen tilanteeseen, että se romahtaa. Ja se ei käytännössä ole mahdollista. Tässä tulee mulla mieleen tämä, että kun monet ajattelevat näin, että IPCC on tietysti oikeassa. Amerikan kielellä sanotaan, että science is settled. Eli tiede on jo löytänyt vastauksen siihen, että mistä ilmastonmuutoksessa on kysymys. Ja sitten ne, jotka ovat tätä vastaan, niin heidät luokitellaan yleensä normaaliskäytännössä ja varsinkin somessa, myös lehtiartikkeleissa. Vastustajat leimataan non-kieltäjiä, denialistia. Eli sillä luodaan tämmöinen poliittinen termi, jossa on erittäin negatiivinen lataus ja se merkitys tämmöiselle ilmastonmuutoksen kieltäjälle on se, että se ei edes myönnä, että maapallon lämpötila on noussut. Se on sen sisältö. Että tätä tarkoitetaan tällä termillä ja minä olen sitä monta kertaa pohtinut ja minä en tiedä yhtään tutkijaa, joka olisi kieltänyt, että ilmasto on lämmennyt. Onko teillä mitään havaintoa asiasta? Ei, mutta onko sama havainto kuin sinulla, että tämmöisiä niin sanottuja denialisteja siinä mielessä, kun sitä ilkeästi käytetään, niin sellaisia ei mun eteen ole koskaan tullut. Että kriittisiä tiedeihmisiä löytyy kyllä, jotka eivät hyväksynyt kaikkia ylilyöntejä, mutta onko se sitten denialismia, niin musta se ei ole. Niin tuosta IPCC:stä vielä. Siinähän on semmoinen tilanne, että IPCC, kun ei tee itse tutkimusta, niin se poimii sieltä ne julkaisut. Ja ne, mitä he ovat käyttäneet, niin ne kaikki perustuvat, tai lähes kaikki perustuvat näihin sirkulaarimalleihin, tietokonepohjaisiin laskentoihin, jossa periaatteessa kai fysiikkaakin on otettu huomioon jollakin tavalla, mutta sitä tulee niin monimutkainen, että ne ei saa toimimaan niitä fysiikan lakeja. Sehän perustuu tämmöiseen, hyvin paljon tämmöiseen sään ennustamisalgoritmiin. Ja kaikkihan tietää, miten se säätä voidaan ennustaa noin 9 vuorokautta. 10. vuorokausi on jo 50-50 se. Se on tämmöisiä tuloksia on näkynyt. Mutta sitten on mielenkiintoista, että sitten ilmastotieteistä löytyy paljon julkaisuja, joissa ei käytetä tämä sirkulaarimallia, vaan mennään aivan yksinkertaisiin yhtälöihin ja käytetään jotakin ilmastobudjettia hyväksi ja siltä laskeskellaan. Ja nämä kaikki antavat paljon pienempiä herkkyyksiä. Jopa siellä on semmoisia, että mennään aivan nollaan ja jopa negatiiviseen. Nämä on hyviä kysymyksiä, mutta se on hyvin pieni se herkkyys kyllä olemassa. Mutta miksi tämä IPCC vaan käyttää näitä sirkulaarimallilla saatuja suuria arvoja? Suuri arvo, mitä mä oon nähnyt, on 11 astetta, jos hiilidioksidi tuplaantuu, niin 11 astetta nousisi maapallon lämpötila. Mutta nyt jos se olisi niin suuri, niin sehän olisi pitänyt jo nousta 7-8 astetta jo nyt, kun lähdetään 280 ja nyt ollaan jo yli 400. Niin tämmöisiä tulee, aivan viimeisin julkaisu, minkä minä olen lukenut, oli 7,7 astetta ja se on tehty nyt.
niin minä ihmettelin, että miksi tämä tutkija jo kokeilu jo olemassa olevaan dataa, että eihän tämä voi olla millään 7,7. Mä ottaisin vielä askeleen taaksepäin, että kun meidät halutaan leimata, niin millä nimellä termillä te kutsusitte itseänne? Yleinen termi on ollut maailmalla skeptikko, että henkilö, joka epäilee IPCC:n ja voidaanko sanoa ilmastoeliitin tutkimustuloksia, niin maailmalla on käytetty termiä skeptikko, eli epäilijä. Mä itse en pidä siitä termistä. Nyt on amerikkalaisessa kirjallisuudessa tullut uusi termi, contrarian, eli suomeksi se voisi suomentaa toisin ajattelija. Ja minä ostan sen termin, mua voi kutsua toisin ajattelijaksi, koska minä en epäile IPCC:n tiedettä, minä tiedän, että se on väärää. Ja sen takia minä ajattelen eri tavalla perustuen omiin ja muiden tutkimuksiin, että mua saa kutsua toisin ajattelijaksi. Joku käyttää myös sanaa ilmastorealisti, sekin kelpaa, mutta minusta tosi ajattelija on hyvä. Mitä te sanotte? Millä teitä saa nimitellä? No tietysti kaikki tiedemiehet ja naiset, niin ne on skeptikkoja jossain, tai ihan joka ihminen, jos ovat oikeita tiedeihmisiä. Et siinä mielessä skeptikko-termikin on ihan ok, vaikka siinä sitten ehkä onkin sitten pikkuinen tämmöinen negatiivinen sävy olemassa, että kaikkien tiedemiesten minä ainakin suhtaudun melkein mihin tahansa skeptisesti ja haluan penkoa jotakin asiaa ja saada selville siitä, että onko tämä nyt todella näin, että en ihan usko sitä, mitä Helsingin Sanomissa esimerkiksi sanotaan, että vähän menen mielelläni niidenkin asioiden taakse, jotka ei varsinaisesti mun omaa alaa, mutta jos tähän ilmastoon liittyen, niin tämä ilmastorealisti on aika hyvä termi mun mielestä, että jos jotakin musta pitäisi käyttää tässä suhteessa, niin se voisi olla tämä termi. Silloin kun minä aloitin tämän joskus 15 vuotta sitten, lähdin tutkimaan näitä IPCC-raportteja, se oli varmasti se nelonen silloin. Ja aloin katsoa kirjallisuudesta, niin se johtui siitä, että minä olin silloin skeptikko. Minä ajattelin näin, että ei tämä voi olla totta. Mutta nyt kun multa on kysytty, että oletko tai väitetty, että minä olen skeptikko, minä en ole skeptikko, koska minä tiedän. Joo. Aivan niin kuin Ollila tuossa, Antero Ollila sanoi. Aivan samaa mieltä olen siitä. Kyllä. Meillä on niin kuin samanlainen näkemys, että skeptikko-sana ei kuvaa oikein sitä, miten me itse koemme asia. Tässä on vielä yksi näkökulma minusta tässä IPCC:n tieteessä ja ylipäänsä, jos puhutaan käsitteessä enemmistö. Kuinka paljon ilmastotutkijoita on IPCC:n tieteen takana? Mä olen käyttänyt myös termiä ilmastoeliitti. Se tulee englannin kielen sanasta political establishment, eli climate establishment. Minä olen saanut tämmöisiä vastauksia minun vertausarviointitutkimuksiin, että tämä ei tue oikein ilmastoeliitin näkemyksiä, ja sitä käytetään jopa perusteena, että hylätään. Että se on näin yleinen tiedepiireissä. Se on yleisesti tunnettua, että se heitetään aina silloin tällöin, että ei tässä ole enää mitään epäselvää, että se on 97% konsensus, että ilmastonmuutos johtuu ihmisestä. Mitä mieltä te olette tästä tutkimuksesta? Semmoinenhan on tehty. Semmoinen ainakin mä en tiedä, kun mä jostakin blogeista lukee, että kuinka ne on oikeita, niin joku sanoi, että tämä tutkimushan oli Obaman pyytämä. Mm-hmm. Että se on se 97% on sitten vahvistettu ikään kuin siellä, mutta sitten mä oon lukenut semmoisia papereita, joissa on käyty läpi niitä samaa aineistoa ja aivan eri prosenttilukuja on saatu, niin kuin varmasti Ollilakin, sinäkin oot saanut erilaisia tuloksia. Mä olen vähän sitä asiaa penkonut ja siitä on julkaistu tästä tutkimuksesta oma tieteellinen raportti, jossa on tyrmätty sen johtopäätökset. Se on tilastollinen juttu, se perustuu noin 10 000 tieteelliseen julkaisuun, josta tutkijat on tehnyt johtopäätöksen abstraktin, eli lyhennelmän perusteella. Ja sen takia, ja sitten jaotelleet. Ja sen verran olen tämmöistä jaottelusta selvillä, että ne jaottelut on tehty erittäin epämääräisesti. Siinä tulee vähän mieleen, että ne on tarkoituksenmukaista syistä tehty niin. Ja sitten sen jälkeen
se lopputulos on ollut vedetty sopivasti yhteen, että 97% on sitä mieltä. Ja loppujen lopuksi tämä ei ole mitenkään linjassa muiden tutkimusten kanssa. Siinä on kaksi pointtia. Maailman tunnetuimmat niin sanotut skeptikkotiedemiehet, ne löysivät itsensä sieltä joukosta, koska ne löysi lähdeaineistosta, miten heidän tutkimus oli luokiteltu. Ne oli pantu siihen luokkaan, että tämä tutkimus on sitä mieltä, että johtuu ihmisestä. Esimerkiksi, no jätetään nimet sanomatta, mutta kaikki tunnetuimmat, ne oli luokiteltu väärin. Ja sen takia minä en usko tähän tutkimukseen ollenkaan. Mulla on tiedossa pari sellaista tutkimusta, jotka ovat nimenomaan mielipidetutkimuksia. Kysytään alan ihmisiltä ja muilta, että miten sä näet, johtuuko ihmisestä. Siellä prosenttiluku vaihtelee 50–65% sanoo, että pääsääntöisesti ihmisestä, mutta ei kokonaan. Ja se on aivan eri asia, jos se väännetään semmoiseksi, että johtuu kokonaan ihmisestä. Ylipäätään tämmöisen tutkimuksen tekeminen, jossa niin kuin saadaan tulokseksi jotakin mielipiteitä, prosenttilukuja, niin eihän se ole ollenkaan tiedettä. Eihän se sinne kuulu tieteeseen lainkaan, että tehdään tämän tyyppinen kysely. Ja jos on fiksu tiedemies, niin se ei edes ota osaa tämmöiseen haastatteluun, koska se ei ole tiedettä se tulos, mitä siellä saadaan. Sillä ei ole mitään merkitystä, onko se 97% vai 99%, mitä sieltä tulokseksi saadaan. Jos siellä on vasta edes joku, joka epäilee ja epäilee sitä perustellusti, niin se kannattaa ottaa niin kuin vakavasti harkintaan ja penkua se, että mikä se epäilyksen syy on. Että ei sillä perustella, että suurin osa on jotakin mieltä, niin voisi sanoa, että ne kaikki muut on väärässä. Mä en tiedä tuosta Obamasta, mutta sen mä tiedän, että Obama käytti tätä tutkimusta perusteluna. Hänhän itse asiassa oli ratkaiseva tekijä, kun runnasi Pariisin ilmastosopimuksen kasaan. Ja hänen neuvonantajansa oli ne, jotka sai Obaman tähän käsitykseen, että maailma on niin kuin tuhon partaalla. Tulee myöskin mieleen se, että kun minäkin vertaan siihen alaan ja siihen tutkimukseen, mitä mä oon tehnyt, niin kuin voisi sanoa näin suurimman osaa elämää, niin ei siellä koskaan tarvitse jostakin joku esittää jonkun menetelmän lähteä äänestämään, että onko tämä oikein tai väärin. Että jotakin tässä on hyvin ihmeellistä, että pitää yleensä ylipäätänsä tehdä tämmöisiä tutkimuksia. Minä vielä palaisin tähän, joka liittyy vielä tähän IPCC, oikeastaan siihen, jota te jo sanoitte näistä takaisinkytkennöistä. Niin muistan aikoinaan, kun rakensin itse tätä spektrometria, ja silloin oli hyvä esimerkki näistä, kun syntyi ICC-tekniikka tai tuli markkinoille, niin minä rupesin käyttämään sitä omissa laitteissani. Mikä on ICC? Siis integrated circuit. Joo. Siis nämä ICC-piirit. Mikropiirit. Nyt kansankielellä mikropiirit. Niin minä huomasin, mikä on ero negatiivisella takaisinkytkennällä ja positiivisella takaisinkytkennällä. Nimittäin se IC-tekniikkahan oli oikeastaan sitä, että tehtiin tämmöinen mikropiiri, jolla on kauhean suuri vahvistus. Mm-hmm. Siis aivan 100 000 tai ehkä enemmänkin. Ja jos sitä sitten näin käytetään, niin se olisi hirveän epästabiili. Se menee aivan mihin sattuu, se ei sitä voi käyttää. Mutta sitten tehdään voimakas negatiivinen takaisinkytkentä siihen, niin tulee vahviste, jolla on vahvistus 100 ja on erittäin stabiili. Ja silloin kun mä vertasin transistoreihin ja tein näitä, niin ne oli aivan ensimmäinen semmoinen 709 oli se piiri, jota minä käytin aivan ensimmäisiä, mitä sai Suomeen. 70-luvun alussa. Niin. Niin nyt tässä ilmastossa, kun minä olen sitä tutkinut monelta kantilta, ei ainoastaan tämän herkkyyden avulla, mutta niin siellä näyttää olevan aina se negatiivinen takaisinkytkentä. Ja minä olen tullut siihen tulokseen, että kyllä tämä on hieno tämä maapallo, että se on ikään kuin arvannut ne luonnonlait etukäteen, että se on tullut semmoinen. Ja siinähän on se, että se vesi on se avain siinä. Se, että meillä on merta, 71% paljon vettä, niin kaikki nämä stabiloinnit ilmastossa ainakin, ne perustuu veden ja veden ominaisuuksiin. Ja nyt on aivan selvää, että jos meillä olisikin positiivisia takaisinkytkentiä,
niin ei meitä täällä olisi. Koko se ajatus maapalloa johonkin katastrofiin aivan oikeaan ja me kuoltaisi täällä. Meillä nyt on ollut tässä semmoinen karkea ajatus, että me katsotaan vähän historiaa, että miltä näyttää. Jos me ensin katsotaan niin sanottua holoseenin aikakautta. Sä voit kertoa, mikä on holoseeni. Holoseenihan on tämä viimeisen jääkauden jälkeinen aika. Eli viimeinen jääkausi päättyi noin 10 000 vuotta sitten. Ja se aika tähän päivään asti on holoseeniä. Ja näitä jääkausia on ollut siis useita aikaisemminkin. Ja niidenkin lämpötila suurin piirtein pystytään selvittämään erilaisilla menetelmillä, kairauksilla, jääkairauksilla ja niin edelleen. Ja sieltä paljastuu se, että ilmasto on muuttunut aivan suunnattomasti jo kunkin jääkauden jälkeen siinä lämpimänä aikana plus sitten siinä varsinaisena jäätikköaikana, että ne itse jääkaudetkin poikkeaa toisistaan jonkun verran, mutta jos pysytään tässä viimeisimmässä, niin joka päättyi noin 10 000 vuotta sitten, niin lämpötilahan nousi hyvin nopeasti siinä noin niin kuin ihmisiässä tai suhteellisesti verrattuna aika nopeasti muutamissa sadoissa vuosissa. Mitä verrattuna nykyiseen? No siellä on semmoisia aikajaksoja, joissa se lämpötila nousi hyvin nopeasti useita asteita muutamissa kymmenissä vuosissa, että se on voinut tapahtua aika, tai on tapahtunut aika nopeastikin ne lämpötilan muutokset, mutta se lämpeneminen kaiken kaikkiaan, niin se lämpötila nousi huomattavasti korkeammalle kuin se mitä tällä hetkellä on, että se oli tällä niin sanotulla holoseenin lämpökaudella, eli jolloin oli tämä niin sanottu ilmasto-optimi tämän meidän holoseenin aikana, niin lämpötila oli 4-5 jopa 6 astetta lämpimämpää kuin mitä se on tällä hetkellä. Ja sitä on kutsuttu ilmasto-optimiksi? Sitä on kutsuttu ilmasto-optimiksi sen takia, että aikaisemmin ennen tätä ilmastonmuutos ylilyöntiä, jos näin voi sanoa, niin sitä pidettiin, että se oli se ihanteellinen aika, joka oli luonnolle ja miksei ihmisillekin niin kuin parasta elämän vaihetta, että siellä oli lokosat oltavat kaikille luomakunnan edustajille ja tätä jaksoa kesti sitten useita tuhansia vuosia, että vasta sitten se lämpötila lähti pikkuhiljaa laskuun ja itse asiassa mikä on aika erikoista, mitä me ei, tai me monet tietää, mutta ei kaikki tiedä sitä, että kun jos tämän ihmisen holoseenin, eli tämän 10 000 vuoden pätkän jakaa 1000 vuoden jaksoihin, niin se 1000 vuosi, mitä me nyt eletään, niin se on koko holoseenin kaikkein kylmin jakso. Kaikkein kylmin. Milloinkaan holoseenin aikana ei ollut näin kylmää 1000-vuotisjaksoa kuin missä me nyt ollaan. Ja kaikki edelliset on ollut huomattavasti lämpimämpi. Ja sun mielestä luonto on voinut hyvin. Ja sä oot ollut siellä Lapissa, niin mä oon vaan kuullut sinun sanottava, että Lappi on ollut joskus metsän peittämä järeitä puita. Kyllä, esimerkiksi mun tutkimusalueen nämä tunturit siellä Kilpisjärjellä, jossa nyt kasvaa semmoista pientä tunturikoivikkoa, joka on ehkä 10 senttiä, 15 senttiä maksimissaan halkaisijaltaan, niin sen koivukon tilalla oli semmoisia upeita mäntymetsiä, jotka oli halkaisijaltaan semmoisia metrin luokkaa ja ne ulottu sinne Saanarinteen yläosiin nykyiselle metsärajalle. Mm-hmm. Eli tämä oli sitä holoseenin lämpökautta, jolloin se luonto oli täysin erilainen siihen, mitä se nyt on. Eikä voi sanoa, että luonto voisi huonosti? Ei se ainakaan tietysti, ei huonosti. On tietysti suhteellinen käsite sanoa, että joku on huonoa. Jollekin se olosuhteiden muutos on tietysti huono ja toisille se on hyvä asia, että se luontohan muuttuu koko aika ja on dynaamisessa muutoksessa, että jotkut eliöt hyötyy, kun tulee lämpimämpää, ja jotkut taas kärsii siitä, että on vähän lämpimämpää, mutta noin yleisesti ottaen, niin kaikki nämä lämpimät jaksot, mitä maapallolla on ollut, niin ne on ollut niin kuin eliökunnan kannalta suotuisia ja ihmisen kannalta myöskin, että aikaisemmin kiitettiin luojaa tai jotakin muuta tahoa siitä, että mun oli lämmintä eikä ollut kylmää, että nämä kaikki kulttuurihuiput, mitä meillä on ollut renessanssit ja muut tällaiset kulttuurijaksot ja sivistys, sen synty, niin on syntyneet kaikki siellä lämpimällä jaksolla, jolloin ei tarvinnut niin hirveästi ponnistella sen elämän hengissä pysymisen suhteen, vaan oli
mahdollisuuksia tehdä jotakin muutakin. Ja se, mikä kanssa niin kuin usein unohtuu, se, että puhutaan näistä jäätiköiden ja muiden sulamisesta, niin tällä hetkellä tietysti, kun eletään vähän lämpimämpää jaksoa, niin jää tietenkin sulaa, mutta olisi hyvä pitää se mielessä, että esimerkiksi Skandinaaviassa Kölivuoristo tai nykyisin Skandien vuoristo, joka meidän aikana koulussa puhuttiin Kölivuoristosta, niin siellä hän on nykyisin isoja jäätiköitä, mutta 2000 vuotta sitten niitä jäätiköitä ei ollut ollenkaan. Koko Kölivuoristo oli täysin jäätön sen koko holoseenin ajan, sen ensimmäinen 8000 vuotta. Ja ne Kölivuoriston jäätiköt syntyivät vasta 2000 vuotta sitten, kun ilmasto oli viilentynyt tarpeeksi. Ja nyt niitä on siellä ihan runsain mitoin ja jotkut niistä on nyt sitten vähän hiipuneet. Ja sekin on mielenkiintoista, että kun nämä jäätiköt on nyt pikkusen sulaneet, niin se, että jäätikön alta on paljastunut, esimerkiksi Norjan alueelta, niin paljastunut tämmöisiä ihmisasutuksia, joissa sen ajan lammaspaimenet ovat siellä tunturiin niityillä pitäneet lampaita ja heillä on ollut siellä yksinkertaisia rakennuksia. Tämä oli ehkä 2-3000 vuotta sitten tämä lampaiden pito alkoi Norjassa jo 4000 vuotta sitten. Sitten kun se jäätiköt rupesi syntymään 2000 vuotta sitten, ne lammaspaimenten mökit jäi sinne jään alle ja ne joutui lähteä sieltä pois. Minäkin törmäsin tämmöiseen tietoon, että löytyi taitavasti tehty villanuttu, jossa oli kahta eri villalaatua ja se oli tuolta ajalta. Se paljastui sulavan jäätikön alta. Ja se on tarkkaan vuosilukua mennä sanomaan, mutta se oli Kristuksen syntymän jälkeinen aika. Että silloin se oli joutunut jäätikön alle tai sitten se oli jo jäätikköä ja se jäi sinne ja säilyi sen takia. Mielenkiintoisia asioita nämä on. Minä olen törmännyt tähän lähinnä, sanotaan nyt tämän viimeisen 2000-vuotisjakson aikana. Puhutaan Rooman lämminkausi ja viikinkin ajan lämminkausi, jotka on aika yleisesti tiedossa ja tiedetään, miten silloin asiat oli. Että Alaskassahan sulaa tällä hetkellä kaksi jäätikköä, Bering ja Mendenhall. Ja niiden alta paljastuu myös järeitä metsiä, ihan semmoinen 1,7 metriä halkaisia. Siellä on hyvin selkeät jäänteet. Radiohiiliajoituksessa pystytään paikallistamaan tai ajoittamaan, että ne on kasvaneet noin 700-1000, eli viikinkin ajan lämpimän jakson aikana. En ole nähnyt yhtään uutista Suomen mediassa, että sieltä paljastuu entisiä metsänjäänteitä sulavien jäätiköiden alta. Valokuvia löytyy netistä, jossa ne todella isot puut, jäänkatkaisemat puut tällä hetkellä, niin on siellä joskus kasvaneet siellä jään alla ja ne on ollut todella isoja puita. Toinenhan on sitten, että kaikki tietää, että viikingit perusti siirtokuntia 2 tai 3 Grönlantiin. Mä sitä vähän tsekkasin, että noin 5000 norjalaista viikinkiä asui siellä. Ja kun ilmasto kylmeni, noin 1420 ne tuhoutui, tai osa ehkä pääsi pakoon, mutta sieltä löytyy merkkejä, että ne kuoli nälkään. Mutta siellä oli myös kotieläimiä heille. Joo, tuossa Antero J:n esityksestä tuli nyt minusta erittäin hienosti esille se, että monta astetta lämpimämpää on ollut siis muutaman tuhan vuotta sitten. Kyllä. Eli kyllä tämä pitäisi ottaa niin kuin vakavasti. Minä en ole nähnyt näitä kuvia ja katsellut, mutta en noinkin, noin tarkkaa tietoa. Mutta mulla on ollut semmoinen, että minä olen halunnut tietää, kun meillä on oma kaava tähän, josta tulee ehkä puhetta tässä lopulla, niin testannut, että miten se kaava käyttäytyy. Ja nyt mulla on semmoisia tutkimuksia useita, jotka menevät 600 miljoonaa vuotta taaksepäin. Niissä ei ole ne tarkkuudet hyvät, mutta niitä on useita. Niillä on semmoinen ominaisuus, että maapallon lämpötila on vaihdellut siis 10 astetta. Siis se on niin kuin kaikissa niissä 10 astetta. Ja nyt meidän kaava antaa, että jos pilvisyys menee 0-100%, niin tulisi 11 astetta. Ja myöskin paljon oppikirjoja, jossa aina väitetään, että maapallon lämpötila on liikkunut tällä alueella. Eikä silloin ainakaan ollut näitä ihmisiä tupruttamassa. Se on mielenkiintoinen juttu, että minähän olen päätynyt ihan samaan tulokseen pilvisyyden vaikutuksesta niin kuin sinäkin, aivan eri menetelmällä.
spektrianalyysin kautta. Se on yleensä näin tieteessä, että jos se on totta, niin otat minkä menetelmän tahansa, jos se on oikea, niin pitää tulla sama tulos. Ja toisaalta, jos yksikin menetelmä osoittaa, että ei se asia ole näin, ja se on tieteellisesti oikea, niin silloin se teoria ei ole oikea. Näin on perinteisesti menetelty tieteessä. Että ei tarvitse olla kuin yksi tieteellinen menetelmä, joka ei mahdukaan siihen teoriaan, niin silloin pitää asia ajatella uudestaan. Joo, tämä on hyvä homma. Minä vielä ajattelin, että myöhemmin tähän asiaan palataan, koska meillä on paljon Anteron kanssa. Meillähän on niin kuin vähän samanlaisia lähtökohtaustoja ja mennään tietyllä tavalla niihin herkkyyksiin ja muuta. Niin hämmästyttävästi me on saatu samanlaisia tuloksia aivan eri menetelmillä. Ja tämä on se tieteen suola, juuri semmoinen, että ihmiset ajattelevat eri tavoilla ja laskevat aivan eri tavalla ja tulevat samaan tulokseen. Niin se on niin kuin se. Sen mä nyt, vaikka en ole teidän alan ihmisiä, niin sen mä nyt ehkä on hyvä sanoa, että te ette ole suinkaan ne ainoat, jotka ovat päätyneet. Niin, ettei tämä vaikka kuinka paljon maailmalla, jotka on päätynyt sinne aika pieniin ilmastoherkkyysarvoihin. Joo. Ehkä minä sitten jatkankin tästä, kun sinä huomautit tämän, että on muita. Niin mä olen katsonut, kun meillä se ilmastoherkkyys, jos se lämpötilassa tehdään, niin meidän tutkimuksen mukaan on noin 1/4 aste. Ja sulla se on 0.5 astetta. 0.6. No joo, sitä 0.5 astetta. Sitten semmoinen kuin Haade on saanut samaa. Ja Lindseeniä muutamia mainittiin. Ja minä olen sitä koittanut nyt sitten katsoa, että mistä se meidän ero tulee. Ja muun muassa Lindseen on saanut takaisin kytkennäksi saman kuin minä. Ja minä olen tullut siihen tulokseen, että se on se niin sanottu herkkyys ilman takaisin kytkentiä, niin siinä on meillä kakkosen ero tai noin kakkosen ero. Mutta nyt ajatellen tätä ilmastonmuutoksesta, niin se on pieni, kun me ollaan niin kuin 100% sisällä, eikä niin kuin IPCC on 13-kertainen, siis meidän tulkka, tai 6-kertainen hänen tutkimuksiinsa verrattuna. Mutta siellä on tietysti sitä tarkentamista, tarkkuutta voidaan saada lisää, mutta se ei tähän probleemaan, se on niin pieni efekti, että se tähän ilmastohysteriaan sille ei ole juuri mitään vaikutusta. Tässä vilahti esiin uusi termi, ilmastoherkkyys. Meidän on ehkä syytä kertoa, että mikä se on, että IPCC hän aloittaa mallinsa vuodesta 1750 johtuen siitä, että silloin ihmiskunta yleisesti ottaen alkoi käyttää fossiilisia polttoaineita. Ensin kivihiiltä ja sitten myöhemmin tuli öljy ja kaasu. Ja heidän näkemyshän on jo tulos, että ilmaston lämpeneminen johtuu fossiilisista polttoaineista, eli ihmisen toiminnasta, jolloin sitä sanotaan, että syyt on antropogeenisia, eli ihmisestä johtuvia. Ja sitten on sovittu tämmöinen yhteinen tunnusluku, ilmastoherkkyys. Ja se on sellainen lämpenemisarvo, joka saadaan, kun maapallon hiilidioksidipitoisuus kasvaa tai oletetaan, että se kasvaa 560, niin minkä lämpenemisarvon silloin antaa ilmastomalli. Ja tämä on kätevä siinä suhteessa, että erilaisia ilmastomalleja voidaan yhdellä luvulla verrata. Jos joku antaa 0,6 astetta ja yksi antaa 1,8, niin se on helppo nähdä, että tämä antaa 3 kertaa enemmän lämpenemistä, kun se ilmastoherkkyys on 1,8 astetta. Ja tässä vilahti jo tämä 0,6 astetta, niin se on minun saama tulos ilmastoherkkyydelle, jos maapallon ilmasto siellä hiilidioksidipitoisuus nousee arvoon 560 ppm. Nythän ollaan noin tasolla 410. Pitäisikö tässä nyt siirtyä vähän eteenpäin? Me käsiteltiin jo holoseenia ja tultiin tähän IPCC-aloitusajankohtaan 1750. Me voitaisiin vähän katsoa, että no, mitä on tapahtunut tänä aikana, kun ihminen on polttanut fossiilisia polttoaineita tähän päivään saakka. Mitä nämä mallit ja tulokset ja mikä on ilmaston lämpenemisen tilanne tänä päivänä? Miten se näkyy luonnossa? Se on semmoinen yksi asia, mitä me voitaisiin vähän keskustella tästä, että miltä näyttää. No ainakin se, mistä IPCC aloittaa sen laskunsa tai siis sen ennustuksensa eteenpäin, niin sehän osuu siihen niin sanotun pienen jääkauden loppumisvaiheisiin. Ja
sieltä ollaan sitten tietysti luonnollisista syistä niin tultu ylöspäin, eli ilman ihmisen vaikutustakin niin lämpötila kehitys olisi ollut suotuisa. Ihmisellä on luultavasti joku pieni osuus siinä ollut, niin kuin te olette muun muassa osoittaneet, niin, mutta joka tapauksessa niin se luonnollista syystäkin on noussut sitten ja tämä IPCC tahtoo sitten unohtaa tämän luonnollisista syystä johtuvan nousun ja pitää niitä niin kuin aivan minimaalisen pieninä ja se lämpötilahan nousi sinne opettajani Kalelan aikoihin asti, eli sinne 40-luvulle asti sieltä, eli se IPC käytännössä katsoen se ensimmäinen 200 vuotta oli semmoista luontaista lämpötilan nousua melkeinpä. Ei nyt ihan, koska se pikkujääkausi loppui siellä 1200-luvun puolivälissä, mutta sanotaan, että viimeinen 100 vuotta sitten, tai ensimmäinen 100 vuotta oli sitä jääkaudesta palautumista ja sitten sotavuosina, eli talvisodan ajasta suurin piirtein eteenpäin, niin ilmasto taas kylmeni tuonne 70-luvun puoliväliin asti. Ja kyllä näin se teki. Ja sitten taas lähti tämä nykyinen lämpeneminen. Siitähän on paljon tietoa, että 1970 puolivälissä pelättiin jopa uutta jääkautta siitä aikakauslehtiartikkeleita ynnä muuta, koska se oli 30 vuotta laskenut lämpötila. Siinä on isojen aikakauslehtien Times Magazinein ja muiden kansikuvajuttuja ilmaston kylmenemisestä ja New Yorkin peittymisestä jään alle ja julkaistiin kirjoja Global Cooling ja mietittiin ratkaisuja, kuinka tästä kylmenemisestä selvitään ja ehdotettiin muun muassa ydinpommien räjäyttämistä napajäätiköillä, että saadaan se jää sulamaan siellä ja erilaisten isojen patojen rakentamista Beringin salmeen, että se lämmin vesi ei tulisi, kylmä vesi ei tulisi sieltä etelään, että ne oli aika suurisuuntaisia ne kylmyyden torjuntakeinot ja nyt sitten ollaan toisessa ääripäässä, eli yritetään torjua sitä lämpöä. Niin, tässä on juuri se, kun mekin olemme sitä laskeneet, koittaneet saada toistettua sitä mitattua lämpötilaa käyrää, niin nyt kun hiilidioksidihan on noussut koko ajan tasaisesti ja jos me väitetään, että se siitä johtuisi, niin miten ihmeessä se on käynyt koukkaamassa siellä hyvin alhaalla. Ja silloinhan myös tämä Hansen, joka oli NASAan hyvinkin kuuluisa ilmastotutkija. Hän aloitti ilmastohysteriaa. Niin hän aloitti kyllä, mutta hän silloin kun tuli tämä kylmäkausi, niin hän jonkun julkaisun perui. Muistaakseni. Ei, kun teki toisinpäin, kun se tuli se kylmäkausi, niin hän ennusti jääkautta ja teki siitä niin kuin tavallaan semmoisen kauhukuvaa. Mutta sitten kun se lähti lämpenemään, niin hän muutti mielipiteensä ja muistaakseni hän on tehnyt julkaisu, jossa se sitten niin kuin kumoo sen aikaisemman käsityksen. Näitä oli useita tutkijoita, jotka ikään kuin käänsivät kelkkansa, että oli ensiksi ilmaston kylmenemishysterian takana ja sitten muutaman 10-20 vuoden päästä muuttivat sitten toiseen suuntaan. Hän on NASAn tutkija, joka kutsuttiin todistamaan USAn kongressiin. Sinnehän kutsutaan usein, nytkin on kutsuttu paljon. Ja hän todisti ja käytti semmoista sanontaa, että on havaittu kasvihuoneilmiö. Sehän on tieteellisesti väärin. Sehän on ollut ihan kaiken maapallolla. Eihän täällä olisi elämää, täällä olisi noin -18 astetta. Lämpötila, jos ei olisi kasvihuoneilmiö. Hän olisi pitänyt sanoa, että kasvihuoneilmiön voimistuminen, mutta se on kirjattu. Joo. Se löytyy selvästi, että hän käytti sanontaa, nyt on havaittu kasvihuoneilmiö. Ja sehän pelotti tietysti kongressi-ihmisiä, että nyt on jotain hassusti, uusi ilmiö, tämä on vaarallista. No nyt kun tässä Hansenista puhutaan, niin hän on ollut niin kovasti esillä tässä silloinkin, kun minä aloitin, ja nythän tietysti ei ole ehkä niin paljon, mutta jossakin yhteydessä minä niin kuin kaipasin, että siellä näissä ilmastotutkimuksissa pitäisi saada enemmän fyysikoita. Jos niitä olisi enemmän, niin se olisi tietysti hyvä asia, mutta onhan siellä fyysikoita, ja joku sanoi, että Hansenihan on fyysikko. Se oli sitten niin kuin piikkinä siihen, että onhan siellä fyysikoita. Ja minä kun tutkin sitä Hansenin yhtä julkaisua, niin sitten mä totesin, että kyllä hän on fyysikko, hän on viisas mies. Nimittäin hän sanoi näin, että sillä oli joku lämpötilakäyrä ja se siitä katsoi, kun se nousi se lämpötilakäyrä ja totesi niin, että jos hiilidioksidi aiheuttaa sen ilmastonmuutoksen, niin se herkkyys, oliko se nyt 4 astetta hänellä. Mutta siinä oli se if-lause,
niin hän oli niin viisas, että ei, hän sanoi, että jos on näin, niin on näin. Ja se on totta. Hän sanoi aivan totta siinä, mutta se vaan, että se hiilidioksidi ei ole se aiheuttaja. No sehän tässä musta tavallaan, jos jatkan tästä, mistä sinä puhut, että tämä IPCC ja monien muut nämä kauhukuvat, niin siellähän on joka lauseessaan, jos ehkä saattaa, mutta niin. Mahdollisesti, kyllä. Että se on niin kuin kaikki suurin piirtein tällä tasolla. Ja tietysti tämä pitää paikkansa, että saattaa mahdollisesti ehkä, jos voi tulla mitä tahansa, että se ei ole kauhean niin kuin tieteellistä tuota, niin sitten nämä media ja muu ottaa, niin ihan niin kuin täysin ne unohtaa nämä ehtolauseet sieltä ja epävarmuudet ja julkaisee ne sitten kauhukuvat niin kuin ilman näitä ehtoja, josta sitten tavallinen ihminen saa ehkä vähän liian kauhean käsityksen. IPCC-julkaisusta löytyy jatkuvasti ristiriitoja. Esimerkiksi tämä alempi ilmastoherkky, siellähän on kaksi. On niin sanottu määräaikainen temporary climate sensitivity, jolle en ole nähnyt hyvää suomenkielistä suomennosta, mutta itse suomennan, että se on määräaikainen ilmastoherkkyys. Ja sitten toinen on tämmöinen tasapainoilmastoherkkyys, joka perustuu siihen, että annetaan itse asiassa vuosisatoja aikaa, jolloin maapallon albedo, eli kokonaisheijastuvuus, asettuu uuteen tilanteeseen, eli pohjoisesta sulaa ja napa-alueelta jäätiköt ja lumet, jolloin maapallo imee yhä enemmän lämpöä. Ja se on yleensä noin kaksinkertainen lähes verrattuna tähän. Ja IPCC viimeistä raportista löytyy selkeä kannanotto, jota tuntuu, että monet ei lue. IPCC sanoo, tämä vuosisadan parhain kuvaaja on tämä tilapäinen, määräaikainen, alhaisempi ilmastoherkkyys. Se kuvaa vuosikymmenten tai vuosisadan sisällä tapahtuvaa lämpenemistä. Eli meidän ei kannata oikeastaan puhua ollenkaan tästä tasapainoilmastoherkkyydestä. Se on niin satojen vuosien päässä, että IPCC itsekin se tunnustaa. Ja meidän aihe nyt on ehkä katsoa seuraavat 100 vuotta. Sen pitemmälle ei kukaan pysty edes näkemään, että miten asiat voisi menestyä. Että minä olen yrittänyt tuoda esiin se, että katsokaa, IPCC itsekin sanoo, että käyttäkää tätä alempaa arvoa. Se sopii paremmin tämän vuosina juttuihin, mutta kyllähän me tiedetään julkisuudesta, että jos ilmastoeliitti esittää tätä, niin se kaivataan se tasapainoarvo esiin, koska se on paljon pelottavampi, onko se 3 tai 3,5 astetta ja täällä pohjoisessa vielä enemmän. Sitten on tietysti vielä sekin pieni ongelma, että siellä on tavallaan kuin kaksi eri IPCC-raporttia. On se tieteellinen osio, jota ei juuri kukaan lue, ja sitten on se summari yhteenveto poliitikoille, jossa sitten, jota on sitten käyty suljettujen ovien takana viikkotolkulla vääntöjä siitä, että miten siihen poliittiseen yhteenvetoon laitetaan. Ja siellä on usein sitten niin kuin me vedetty mutkat suoriksi, että siellä ei ole näitä varoittavia lauseita, mitkä usein löytyy sieltä IPCC:n paksummasta raportista. Aivan. Siinä on näitä ristiriitoja, niin IPCC käyttää epätieteellistä määritelmää, kun se kuvaa jonkun tuloksen tarkkuutta tai luotettavuutta. Siellä käyttää sana confidence, luotettavuus. Ja kaikille kasvihuoneiden vaikutuksille, esimerkiksi hiilidioksidin kohdalla, on very high, eli erittäin korkea luotettavuus. Ja miettikää sitten, että paljonko se ilmoittaa tämän alemman ilmastoherkkyyden. Sehän on vaan pelkästään hiilidioksidin aiheuttama. Niin se vaihteluväli on 1–2,5 asteeseen. Ja silti se kuvaa, että tämä on very high confidence. Se on täysin ristiriidassa. Jos sulla on täysi varmuus, että joku asia on tarkka, niin sen pitäisi ilmoittaa, että se on esimerkiksi 1,8 plus miinus 0,2 astetta jotakin. Mutta näin se vetäisi aina loppupeleissä IPCC, että se on hirveä väliä se määritelmä, että mitä se on. Jotta tieteellisessä mielessä sitä ei saa kovin helposti sanottua, että hei, tehän kerrotte sen asian juuri näin. Jos ei se olisi näin väliä, niin siihen olisi hyvin vaikea saada sitten poliitikkoja ja muita sen asian taakse, jotta sinne laitettaisiin hirveästi resursseja tämän ongelman ratkaisemiseen, jos sitä pidetään ongelmana. Semmoinen asia, kun tuossa äsken te mainitte tästä, kun sitä 1900-luvun alun lämpöä yritettiin painaa alas, niin tuo Humlungin tämä
Climate for you, tämmöinen, ootko näin siihen perehtynyt? Kyllä, mä olen käyttänyt sitä ja sitä käyttää moni muukin. Joo, on valtava tämmöinen graafinen ja muu mittausaineisto netissä käytetty. Joo, se on erittäin hyvä. Niin siellähän on siitä, niitä lämpötilan väärentämisiä, jos näin sanotaan. Siellähän on semmoinen esimerkki tyypillinen, että on otettu 1910 lämpötila on mitattu ja sitten 90 vuotta siitä 2000 vuoden lämpötilat, ja ne on joku väli. Ja sitten niitä on lähdetty muuttamaan sitä. Toista on aina nostettu tätä 2000-luvun ja toista laskettu. Ja koko ajan, ja hän on rekisteröinyt kaikki tapahtumat yli, ja siitä on tullut tupla lisää sitä lämpöä. Eli hänellä on tiedossa ne vanhat versiot. Niin. Niistähän ei pääse netissä eroon, jos olet jotain julkaisu. Ne löytyy jostain. Ja hän pystyy vertaamaan. Ja kyllä sen voi sanoa niin, että yhtään uusia mittaustuloksia ei ole tullut lämpötilahistoriassa. Kysymys on siitä, miten sitä käsitellään. Eikä keskiarvojen laskeminen voi olla mitään rakettitiedettä. Että kyllähän se panee epäilyttämään, että kuinka paljon tässä on tahallista manipulaatiota. Nimenomaan. Ja niitä on monet muutkin tehnyt. Tämä olikohan tämä Kissin tai jonkun. Joo. Ja niitä oli monta, jotka saa eri. Vaan muuteltiin. Ja alussa mulla on semmoinen kuva, että ne ilmoitti. Niitä on, esimerkiksi se Hansseni muutteli niitä lämpötiloja, niin ne ilmoitti jonkun syyn, että miksi se silloin 1910 mitattu lämpötila onkin ton verran pielessä, sitä pitää muuttaa. Ne perusteli, mutta sitten ne heitti sen tekemättä, ne on vaan tehnyt. Ja joku ilmastotutkija aivan suorastaan pillastui tuolla netissä, että miksi tätä yhtäkkiä, kun hänellä oli käyrä ja hän meni seuraavana päivänä, se oli muuttunut aivan se käyrä erilaiseksi. No ehkä semmoinen asia, jossa vois vielä teidänkin mielipiteitä nämä ääriilmiöt. Niin, nyt jos tullaan siihen, että missä, kuinka huono tilanne on. Sehän on tullut jo semmoiseksi, että mediassa vedetään ensin esiin sään ääriilmiöt. Hirmumyrskyjen yleistyminen, sadot pienenee. Mitä vielä maapallo aavikoituu. Ja huomasin, että näitä termejä käytti Ilmatieteen laitoksen johtajakin viimeisessä yliökirjoituksessa Hesarissa. Ja kaikki tilastot osoittavat, että hirmumyrskyjen lukumäärä ja tuhovoima on lievästi laskenut. USAn tornadojen lukumäärä on oikein selvästi laskenut. Että ei ole mitään tilastollista näyttöä, vaan päinvastoin. Ja jos katsotaan satomääriä, koko ajan nousevat, myös kuumissa maissa, jotka eivät ole noin niin kuin viljan kasvatuksen kannalta optimaalisia, mutta ne kasvavat. Ja sitten, mikä on merkittävää, hiilidioksidi tulee mukaan. Maapallo ei aavikoidu. Tutkimusten mukaan 4-5% on niitä alueita, joissa aavikoituminen lisääntyy, lopussa vihertyy. Ja se on yhtä pitävä näiden hiilikiertomallien kanssa, että kasvillisuus sitoo yhä enempi hiilidioksidia, ja nyt se tunnustetaan. Tämäkään ei ole pelkkä mielipide, vaan siitähän on nykyisin nämä satelliittikuvat, esimerkiksi Saharasta, niin Saharan reunat on huomattavasti alkaa vihertyä. Siellä ihmiset voi paremmin, jos siellä ei väestö kasvaisi sitä vauhtia, kun se nykyisin kasvaa. Muuttolinnut, jotka muuttaa Pohjolasta Saharan yli, niin se oli aikaisemmin paljon vaarallisempi reissu. Siellä ei ollut sellaisia vihreitä keitaita, mihinkä voisi pysähtyä lepäämään. Nyt se on erilainen, ja Saharakin syntyi vasta 5000 vuotta sitten, että ennen sitä niin se oli, siellä oli krokotiileja ja virtahepoja ja savannia ja norsut ja kirahvit laidunsi siellä. Että se Sahara on syntynyt vasta aika vähän aikaa sitten, että, ja se syntyi ihan luonnollisista syistä se Sahara. Ja tämmöistä, tämä on tämä luonnon jatkuva vaihtelu. Että eli tähän mennessä ei ole mitään näyttöä, että asiat olisi mennyt huonompaan suuntaan. Mutta jos kuuntelet mediaa, niin mä olen sitä mieltä, että tavalliselle ihmiselle tämä on niin kuin vakuuttavin merkki siitä, että ilmasto on aiheuttamassa jotain vaarallista, kun nämä sään ääriilmiöt. Media jatkuvasti tuo sen esiin, ja olen pannut oikein tarkkaan kuunnellut. Yleensä sinne tulee joku Ilmatieteen laitoksen edustaja ja kysytään, että kyllähän tämä johtuu ilmastonmuutoksesta, eikö niin? Yleensä hän on vähän vaikea sanoa, että ei voida näin sanoa. Mutta sitten hän sanoi, mutta ilmastomallit osoittavat, että näin käy jatkossa. Ja silloin kun katselija ja kuuntelija reagoi, no kyllä se johtui, mutta se ei vaan nyt sanonut sitä. Mutta kyllähän se lopussa sanoi, että
lämpeneminen aiheuttaa näitä ilmiöitä, ne lisääntyy. Mutta kyllä siihen löytyy myös tieteellisiä perusteluita, että miksi ne eivät lisäänny. No esimerkiksi tornadot on esimerkki. Siellä on tornado alee Meksikonlahdesta Labradorinlahdelle. Ja se lämpötilaero selittää suurimmalta osalta. Nyt kun pohjoinen lämpenee enemmän, niin se ajava voima pienenee. Ja se näkyy tornadojen lukumäärässä. Hirmumyrskyihin sinällähän liittyy, ei se ole pelkkä se energiamäärä, mikä on pintavedessä. Siihen tarvitaan jotain muutakin, että syntyy hirmumyrsky, muun muassa sopivat tuulet. Mua on aina ihmetyttynyt, että miksi Intian valtamerellä ei ole näitä hirmumyrskyjä. Ne on erittäin harvinaisia. Yhtä lämmintä merivettä siellä on kuin muuallakin. Semmoinen asia tässä, jonka minä aivan nyt nettiä penkomalla löysin, semmoisen asian, että sen mukaan, sen uutisen mukaan, joka siellä esiintyi kyllä monessakin kohdissa, oli ne uutiset käsitteli jotain syyskuun alkua. Ja siellä väitettiin, että NASA on sanonut, että nämä ilmastomallit ovat, niissä ei pystytä mallintamaan pilvisyyttä. Se oli niin kuin ensimmäinen lause, mulla on ne lauseetkin. Se on suuri tuntemattomuus tämä pilvien niin, käyttö. Niin, että sitä ne mallit eivät pysty sitä käsittelemään. Ja siinä sanotaan, että niitä pilviä pitäisi parantaa sitä tarkkuutta noin 100-kertaiseksi, niin sitten nämä ilmastomallit, niillä olisi jotakin tekoa. Ne sanoo, että ne on täysin niin kuin roskaa, jos näin sanotaan, sanoo NASA. No, ja me sanomme myös näin, että kaikki nämä lämpenemisarvot, mitä IPCC selittää, ne voidaan poistaa kuviosta, jos pilvisyys muuttuu sinne tai tänne. Ja sinne nimenomaan, kun minä olin siinä AR-vitosessa, kommenttia tai mikä se oli, expert reviewer, niin tein, ja mulla oli oikein kaavoja, kellään muulla siellä ei ollut kaavoja niissä. Minä en ainakaan yhtäkkiä löytänyt, niin siitä seurasi heti, ja sen kun katto, niin siellähän ne itsekin myöntää, että pilvisyys on se suurin epämääräisyys heillä, mutta ne ei sano paljonko se on. Niin tämä NASAan tieto oli, että siinä on se 100 kerroa, ja se nyt tähän meidän viimeiseen julkaisuun, se istuu niin kuin naula päähän, että just jos 100 kertaa parannettaisiin sitä, niin silloin ne pystyisi jo tietyllä tarkkuudella tämän ihmisen kontribuution mittaamaan. Mutta sitten on vielä toinen asia, IPCC on tehnyt samanlaisen väitteen jossakin, ja siellä se luku on 20-40 kertaa. Ja se tarkoittaa sitä, että jos se IPCC ei pystyisi parantamaan niitä pilvisyyden ennusteita, vaikka sanotaan 20-kertaiseksi, niin silloin tulisi semmoinen, että ne justiinsa pystyisi mittaamaan niin kuin plus-miinus 100% tarkkuudella sen ihmisen kontribuutio. Mutta sun pitää olla vielä enemmän, että sä saat sille ihmisen kontribuutiolle tarkkuutta. Ja nyt mä en tiedä, kun se on hyvin paljon netissä esiintynyt nämä väittämät. Ne on aivan lainattu, aivan sanasta sanaa. Että missä ne on esittänyt nämä? Mä en ole tuohon törmännyt, mutta taas vähän askel taaksepäin. Sä toit jo esiin, että tämä lämpeneminen on aiheutunut luonnollisista syistä. Eli yleensä tuodaan esiin, aurinkotutkijat sanoivat, että se menee yhtä jalkaa auringon aktiivisuuden kasvun kanssa. Ja se on, jos tiedemaailmaa katsotaan, niin se on se voimakkaimmin kilpaileva teoria, joka selittää tätä nykyajan lämpenemistä, että minkä takia toivotaan tästä pienestä jääkaudesta, kun auringon aktiivisuus kasvaa. Ja IPCC on ottanut vain noin alle 2% aurinkoa mukaan tähän malliin, eli nykyiseen lämpenemiseen. Kaikki muu on kasvihuonekaasuista tai ihmisestä johtuvaa. 98% johtuu ihmisestä, 2% auringon aktiivisuuden kasvusta. Sen verran se on antanut myöten, että sillä on ollut tämän verran merkitystä vuodesta 1750 lähtien. Mä tässä vaiheessa näyttäisin tämmöisen kuvan, jossa on lämpötilaa tuolta vuodesta 1980. Tässä näkyy kaksi käyrää. Me jo puhuttiin tästä KISSistä tai NASAsta, sillä on monta nimeä, se on käytännössä sama, käytti mitä tahansa, noin samasta lähteestä. Ja sitten tuo sininen käyrä on satelliittimittaus. Ja tuossa rupeaa näkymään, että tuonne vuoteen 2000 saakka ne seurasi suurin piirtein toisiaan. Mutta sen jälkeen
tapahtui jotain, tapahtui niin sanottu lämpötilapaussi. Lämpötila ei ole noussut. Voidaan sanoa, että vuodesta 1997 vuoteen 2015 keskimääräinen lämpötila ei noussut mihinkään. Ja sitä voi sitten tarkastella sillä perusteella, että kaksi perustetta. Vuodesta 1997 vuoteen 2015 hiilidioksidiemissiot kasvoi 36%, 150 gigatonnia. Ja lämpötila ei voi sanoa, että ei se värähtänytkään, mutta ei noussut. Ja sehän on jo kova testi mille tahansa ilmastomallille, että kolmas osa, yli 30% lisättiin sitä ainetta, josta väitetään, että lämpötila riippuu, eikä tapahtunut mitään. Että missä tahansa muussa tiedemaailmassa ja mallissa, niin sellainen malli heitettiin roskakoriin, että se ei selvinnyt testistä. Ja toinen on sitten, että IPCC:llä on malli, joka on jopa hyvin yksinkertainen, että mitä olisi pitänyt tapahtua lämpötilalle. Mä sen tarkistin vielä tänne tullessa. Lämpötila olisi pitänyt tarkkaan ottaen nousta pelkästään hiilidioksidin vaikutuksesta 0,27 astetta. Ja IPCC on itse ilmoittanut, että tuossa on tuo lämpötila 2011, joka voi sanoa, että se on tämä lämpötilapaussin keskiarvo 0,85 astetta vuodesta 1750. Niin noin 30% pielessä. Itse asiassa mä oon tuonne laskenut sen arvon. Se on ollut 2011, se oli 38% liian suuri. Ja nyt viimeinen raportti oli tämä viime marraskuussa julkaistu, se niin sanottu 1,5 asteen raportti. Se on tuolla noin, se on 24 astetta liian suuri. Mutta tässä on erikoissyy. Joo, 24%. Anteeksi, 24%. Eli edelleen pahasti pielessä. Ja tässä on erikoinen syy, jonka mä mielestäni olen löytänyt, minkä takia ollaan noin 0,2 astetta lämpötilassa yläpuolella. Se ei ole ihmisestä johtuva. Mutta kyllä IPCC-malli on käy niin kuin liian kuumana, niin kuin tutkijat sanoo. Mutta siitä ei puhu niin sanottu ilmastoeliitti. Mä olen haastanut erilaisissa medioissa etsimään tästä viimeisestä raportista AR5. Mikä on IPCC:n hyväksymien ilmastomallien antama lämpötila? Paljonko se on? Siitä raportista ei löydy. Se on 1600 sivua pitkä, siellä on hyvät perustelut ja kaikki, mutta se yksi jää puuttumaan. Mikä on IPCC:n antaman lämpötilan tarkka arvo? Sitä ei löydy mistään. Ja sitä lämpötilaa ei myöskään kuule niin sanottu ilmastoeliitin suusta, koska se on niin pahasti pielessä. Sitten kun ajattelee vielä sitä, että se kaikki politiikka, mitä nyt tehdään, siis tämä niin sanottu kunnianhimoinen ilmastopolitiikka. Joskus tuntuu, että se sana kunnianhimoinen on suurin piirtein synonyymi sanalle hölmö. Eli se perustuu tähän kuvaan, että ne on niin kuin selvästi niin kuin täysin ylimitoitettuja ne toimenpiteet, joilla tätä niin sanottua vaaraa niin ollaan torjumassa ja pannaan sinne miljardin perään mukamas maailmaa pelastaakseen. Kyllä. Nyt me voitaisiin minun mielestä sitten käsitellä sitä, kun me olemme nimenomaan tutkineet, mihin hiilidioksidi pystyy. Me on nyt tässä kritisoitu IPCC-mallia, kuinka pahasti se on tänä päivänä pielessä. Ja sen varaan rakennetaan tulevaisuuden kuvia. Siihen perustuu muun muassa Pariisin ilmastosopimus. Niin sä, Jyrki, voisit kertoa, että no mihin tulokseen sä oot tullut nimenomaan hiilidioksidin tai ylipäänsä ihmisen vaikutuksesta. Mä voisin sitten kertoa omaa. Tämä meidän viimeisin hyvin lyhyt, sanoisinko semmoinen yhteenveto meidän aikaisemmista julkaisuista, joka nyt tuli tuolla arkkiivissa esiin ja saa aikamoisen kansainvälisen kohuaikaa. Ja tosiaan niin siinä on kyllä sitä, että siinä minä olen saanut erittäin ylistäviä lausuntoja. Noin 200 e-mailia on tullut, jotka kehuu. Ja sitten joissakin on jotakin kysymyksiäkin tietysti, joihin minä olen vastannut. Niin sen mukaan niin tämä siinä esitetyt asiat, niin ne on aivan samoja, että sinä olisit aivan yhtä hyvin voinut kirjoittaa tuo Antero O. Voisi voinut kirjoittaa sen samanlaisen paperiin. Nimittäin, kun otetaan huomioon se pilvisyys,
niin se pilvisyys selittää noin 90% lämpenemisestä. Hiilidioksidi noin 10%. Ja nekin on vielä se 10% on vähän yläkantti. Mä tiedän, että on julkaisuja, joissa se olisi vain 4-5%, mutta minä olen vähän varman päälle ottanut, ettei tule niin kuin liioteltua siinä. Niin, ja sitten tulee se Henrin laki, joka tahtoo sanoa sen, että se ihminen voi vaikuttaa siihen ilmakehään hiilidioksidipitoisuuteen vaan noin 10%. Tai se on se 4-5%, just se. Mitä jos sä ilmaiset se ilmastoherkkyytenä, kun IPCC:n alempi arvo on se aika tarkkaan 1,8. Mä löydän 3 eri arvoa IPCC-raporteista, 1,75, 1,8, 1,9. Ja ne on, 2 niistä on tietokonemalleja keskiarvoja, 30 tai useampi. Mutta ne on hyvin tarkkaan luokkaa 1,8 astetta. Niin, mikä on sinun mallien antama tulos ilmastoherkkyydellä? No se herkkyys on edelleen se 0,4, mutta kun se muodostuu erikseen siitä herkkyydestä ja sitten tämä pilvisyys aiheuttaa pakotteen sille herkkyydelle. Toinen ilmastossa on ensin se ei takaisin kytkentiä oleva ja sitten pannaan takaisin kytkentä, että se putoaa puoleen se herkkyys ja se on se 0,24. Ja se on niin kuin ensimmäinen termi ja se on se hiilidioksidin osuus. Ja sitten tämä pilvisyys on niin kuin eri asia. Ja se on aina 10 kertaa suurempi. Se on semmoinen aika kiva, että siinä on tullut semmoinen muistisääntö, että se siis kasvihuoneilmiö, mä sanon kasvihuoneilmiöksi sitä ensimmäistä termiä, niin se on aina 10 osaa siitä pilvisyyden aiheuttamasta. Ja nyt kun lämpötilaa, pilvisyys nostaa lämpötilaa, niin se määrää sen hiilidioksidin. Eli silloin käykin niin, että aina jos tapahtuu minkälainen lämpötilan muutos tahansa, niin siitä hiilidioksidin osuus on luokkaa 10%. Mutta siitä sitten ihmisen osuus siitä syystä, että se Henrin laki otetaan huomioon vain 4-5%. Mä oon pannut sen 10, niin mä saan tämmöisen, että aina se ihmisen osuus on aina prosentin siitä lämpötilasta. Joo, minä olen toistanut, niin kuin mä kerroin alussa, niin mä oon pyrkinyt varmistamaan IPCC:n tulokset samoilla menetelmillä, jos mahdollista. Aivan ydintutkimushan on IPCC:llä, mikä on hiilidioksidin säteilypakotteen arvo. Joo. Ja se perustuu yhteen valintaan, se on myyreät kumppanit, joo, tehty vuonna 1997 muistaakseni tai 1998. Ja se perustuu tietokonemalliin, jossa arvioidaan paljonko lisääntynyt hiilidioksidimäärä absorboi maapallon säteilemää infrapunasäteilyä ja sitä kautta se lisää kasvihuoneilmiön suuruutta. Ja heillä on tietty tulos ja minä olen tehnyt, eli niin sanottu reproduction, tehnyt samat laskelmat. Nyt mulla on ollut käytettävissä paremmat tietokonemallit. Mä käytän siis netistä löytyvää ohjelmaa. Ja mä en voi sanoa, että mä oon tehnyt 100%. Nimittäin tässä myyreät kumppanien tutkimuksessa yksi paha tieteellinen puute. Siellä ei kerrota, minkälaista ilmakehäkoostumusta he käyttää. Esimerkiksi veden pitoisuus puuttuu kokonaan. 2 kertaa olen kysynyt, ei mitään vastausta, ei suostu vastaamaan. Eli se on sellainen käytäntö, jota tiedemaailmassa ei pitäisi soveltaa. Että jos on epäselvää, ei ole johonkin tutkimukseen tullut lähtötietoja, niin ne pitäisi antaa kenelle tutkijalle tahansa. Niin mä voin sanoa, että mä olen 100% sen toistanut, koska mulla ei ole ollut tiedossa, millä datalla hän on tehnyt tämän mallin. Mutta mulla on tiedossa, mikä on maapallon keskimääräinen ilmakehäkoostumus. Ja mun tulos on, että se on noin 40% pienempi hiilidioksidin vaikutus. Ja minä en löydä ilmakehästä mittaustulosten perusteella tätä niin sanottua positiivista veden takaisinkytkentää. Ja sehän on siinä arvossa, IPCC:n arvossa 1,8 astetta. He sanoivat, että jos sitä ei ole, sekin löytyy siitä viimeistä raportissa, niin hiilidioksidin vaikutus on 1,2 astetta.
ja mun arvo on 0,6 ilman veden vaikutusta, eli tuplaten. Ja siitä tulee triplaten, kun IPCC on sitä mieltä, että sinne tulee se veden takaisinkytkentä. Nimittäin sitä maallikot ei tiedä, että kaikissa näissä lämpenemisarvoissa, vaikka puhutaan hiilidioksidista, niin siellä on aina mukana vesi, joka tuplaa kasvihuonekaasujen vaikutuksen. Se on sinne piilotettu, mutta harva muistaa kertoa näistä, jotka puhuu, että hiilidioksidin lämmitysvaikutus on tämä niin, mutta siinä on mukana veden takaisinkytkentä, joka tuplaa. Eli minä en ole saanut samaa arvoa ja sen takia minun arvoni on pienempi ja minä luotan siihen, koska minä pystyn validoimaan sen ilmastomallini, että minä pystyn löytämään tekijöitä, joilla mä näen, että se malli laskee oikein. Ja siitä syystä minä luotan tässä tapauksessa omaan malliin. Nyt voitaisiin vielä minusta tarkastella sitä, kun tässä on mennyt noin 270 vuotta vuodesta 1750. IPCC sanoo, että vuoteen 2011 mennessä lämpötila on noussut 0,85. Mitä sä näet siellä Lapin luonnossa? Siellä näkyy suunnaton vuosien välinen vaihtelu ensinnäkin, joka tekee sen, että on hyvin vaikea siis ennustaa yhtään mitään. Että siellä on niin sanottuja kylmiä tai huonoja vuosia, jolloin on huomattavasti erilaiset luonnonolosuhteet ja sitten on taas lämpimiä ja suotuisia täysin siis luonnollisista syistä johtuen. Esimerkiksi otetaan semmoinen mittari, kun miten koivut tulee hiiren korvalle. Niin aikaisemmat vuodet siinä aikana, kun mä oon ollut siellä 46-7 kesää, niin siinä on kuukauden ero siinä lehtimisessä. Jo aikaisempina vuosina niin voi olla toukokuun lopulla ja myöhäisimpinä vuosina heinäkuun alussa se lehtiminen. Mm-hmm. Elikkä jos tämä luontainen vaihtelu on tätä luokkaa ja joku sanoo, että siellä on joku trendi, siis luontainen vaihtelu on 32 tai 33 vuorokautta ääripäin. Ja joku sanoo, että siellä saattaa olla sitten joku muutaman päivän aikaistuminen esimerkiksi tässä muuttujassa, eli koivun hiiren korvalle tulossa eli lehtimisessä, niin se on täysin mahdotonta löytää sitä trendiä, että voisin sieltä löytää, mutta sillä ei ole mitään merkitystä luotettavuutta sillä havainnolla, koska se luontainen vaihtelu on älyttömän suurta. Eli lähes kaikessa, mitä tuolla nyt lehdistössä lukee näistä luonnonmuutoksista, joita pidetään hälyttävinä lintukantojen muutoksista tai muuta, niin se aineisto perustuu muutamien kymmenien vuosien pituiseen aikasarjaan maksimissaan. Et meillä ei ole käytännössä katsoen mitään tietoa siitä, että minkälainen se luonto täsmälleen oli silloin edellisenä lämpökautena 20-30-40-luvulla. Silloin ei ollut vastaavia havaintosarjoja. Ja siellä on luultavasti tapahtunut aivan niin kuin jotakin indikaatiota on, että samalla tavalla kevät aikaistui, toukokuu aikaistui ja linnut muuttivat ja pesivät pohjoisempana kuin edellisenä aikana. Eli täsmälleen se sama, mitä nyt on tapahtunut. Eli kevät on tullut kiistatta aikaisemmaksi tänä aikana, kun minäkin olen Kilpisjärvellä ja Lapissa tutkimuksia tehnyt. Eli se hiihtokausi, mikä aikaisemmin kesti reippaasti vapun yli, niin se nyt loppuu sitten suurin piirtein vappuna. Mutta se on merkillistä, että, tai ei luonnossa mikään ole merkillistä, mutta silmiinpistävää, että se on ainoastaan se huhtikuun loppupuoli ja toukokuun aika, joka on niin kuin lainausmerkeissä lämmennyt. Ja se on siis johtanut siihen hiihtokauden lyhenemiseen, mutta sen sisältä koko kesäkausi, kesä, heinä, elokuu, joka siis vaikuttaa kasvien ja eläinten lisääntymiseen. Siinä ei ole tapahtunut yhtään mitään muutosta. Mä törmäsin erikoiseen tietoon, jonka Ilmatieteen laitos vahvistaa. Kesäkuut on hieman kylmennyt. Ja sille ei löydy tieteellistä selitystä, että miksi näin on käynyt, että kesäkuu on hieman kylmennyt, kun kevät on aikaistunut niin kuin kerroit. Niin ja näissä ilmastoennusteissa ja muissa niin nimenomaan puhutaan siitä, että tämä lämpeneminen näkyy nimenomaan pohjoisilla alueilla kaikkein voimakkaimmin. Mutta esimerkiksi Lapissa, niin se on aika minimaalista se, mitä näkyy sitä lyhyttä kevät kautta lukuun ottamatta. Mä törmäsin blogikirjoitukseen henkilö, joka asuu siellä paikkeilla, missä sulla on se tukiasema. Hän liikkuu paljon luonnossa,
UKK-puistossa ja sanoi, että hän on etsinyt erikoisesti merkkejä, että miten se metsäraja siirtyy ylemmäs tuntureilla. Ja sanoi, että hän ei ole löytänyt pienintäkään merkkiä, että hän olisi havainnut, että aha, metsäraja on siirtynyt johonkin sinä aikana, kun hän on siellä ollut. Minä olen tutkinut sitä yhteistyökumppanien kanssa käsivarren osalta vuodesta 60 nykypäivään, että tapahtunut minkäänlaista, siis ei prosentin, ei minkäänlaista muutosta siinä. Tämmöisen satunnaisen herää matkaajan havainto on siis oikea? On ainakin tässä mielessä oikea, että se on näiden metsävyöhykkeiden ja tunturipaljakoiden osuus, ne menee viivat täysin samalla tavalla kuin 50-60 vuotta sitten. Tässä nyt ehkä semmoinen asia, jonka mä vielä haluaisin ottaa tässä esille. Että jos meiltä alkaa aika loppumaan kohta, meillä on niin paljon ollut tätä tarinaa tässä. Mutta nämä hiilinielut, mutta ennen kuin nämä niihin menen, niin muutama sana sitä Henryn laista. Se Henryn lakihan on aivan samanlainen kuin tuo kaasun, tuo vesihöyryn painelaki, tämä Clausius-Clapeyronin yhtälö, joka tietysti tunnetaan, kaikki tuntee hyvin ja se on tarkasti mitattu. Eli kun vettä pannaan vaikka johonkin astiaan ja sitten pannaan kansi kiinni, niin tietyn ajan kuluttua siellä on tietty vesihöyryn paine siellä kattilassa. Kyllä. Mutta jos nostetaan lämpötilaa, niin se paine nousee. Jos taas lasketaan, niin se laskee. Eli se tarkkaan ottaen siinä yhtälössä on kysymys kyllästetyn vesihöyryn paine. Kyllästetyssä kaasufaasissa olevan paine lämpötilan funktiona. Ja mä heitän tähän jo semmoisen faktan, että ilmakehä ei ole kyllästynyt vesihöyryn suhteen. Joo, aivan. Niin tämä vesi kyllä se vesihöyryn paineeksi sitä sanotaan, niin kun se tietyn ajan on suljetussa tilassa, niin se saavuttaa sen. Ja se vaan riippuu lämpötilasta. Kyllä, ei mistään muusta. Niin. Se on hyvin tarkka homma. Niin tämä Henryn laki on se, että jos meillä on joku mikä tahansa neste ja mikä tahansa kaasu, niin se samalla lailla sen pitoisuus, sen suhde, siellä, jos se on vaikka vettä ja meillä on vaikka hiilidioksidia, niin silloin näiden pitoisuuksien suhde ilmassa ja siellä nesteessä on aina vaan lämpötilasta riippuva. Ja ne hakeutuu tasapainoon, niin, koska meren niin sanottu sekoittumiskerros, se on fysikaalisesti tasapainossa esimerkiksi kasvihuonekaasujen, ennen kaikkea hiilidioksidin suhteen. Ja minä olen tehnyt, minulla on nyt kolmas julkaisu arvioinnissa tästä niin sanotusta hiilen kierrosta, josta hyvin vähän puhutaan. Minulla on tietyt epäilykset, miksi siitä ei puhuta. Siihen voidaan tulla. Mutta yleensä maallikot ei tiedä, kuinka valtava hiilen kierto on ilmakehän ja merien kesken ja ilmakehän ja kasvillisuuden kesken. Siellä on tällä hetkellä noin 850 gigatonnia hiileksi laskettuna ilmakehässä. Ja meriin kiertää vuosittain noin 80 ja kasvillisuuteen 120. Eli se tarkoittaa sitä, että noin 25% ilmakehän hiilidioksidista vaihtuu vuosittain. Se ihmisen osuus, se pistää sinne tällä hetkellä noin 10 gigatonnia. Ja siihen on jo vuosikymmeniä ollut niin, että noin 55% jää ilmakehään. 5,5. Ja loput häipyy johonkin. Se katoaa ilmakehästä, eli se katoaa joko meriin ja kasvillisuuteen, se katoaa molempiin. Koska kasvillisuuden määrä kasvaa ja meret imee yhä enemmän tätä hiilidioksidia. Itse asiassa siinä käy kyllä sillä tavalla, että se vaihtaa sitä hiilidioksidia, kun siinä on valtava kierto. Antropogeenista eli tätä fossiilista hiilidioksidia menee meriin ja sieltä tulee tuoretta neitseellistä luonnollista hiilidioksidia tilalle. No tässä nyt kun meillä se käyttäytyy, nyt kun hiilidioksidia on tällä hetkellä paljon merissä, noin 50 kertaa enemmän kuin ilmakehässä, niin nyt silloin jos lämpötila muuttuu, niin sen suhteen pitäisi muuttua. Niin kun toista on niin paljon enemmän, niin se muuttuu vaan se pitoisuus ilmakehässä. Ja se on nyt lämpötilan funktio ja nyt sen Henryn lain mukaan meillä on tutkimus vasta meneillään, että se ei ole aivan lopullinen, mutta kyllä mä jo melkein tiedän ne tulokset. Niin käy niin, että jos lämpötila nousee asteella, niin silloin tämä hiilidioksidin pituus ilmakehässä kasvaa 115 ppm. Mulla on tässä oma käyrä. Mm-hmm. Se on vuodesta 1996.
siinä on, pitää luntata, trooppinen meri. Sehän on niin, että kylmä vesi absorboi enemmän kuin lämmön. Joo. Ja siihen perustuu koko tämä kierto, että kylmät merialueet, ennen kaikkea pohjoisessa, imee, absorboi ilmakehän hiilidioksidia. Merivirrat kuljettaa sen trooppiselle alueelle, joka on paljon lämpimämpi, ja se luovuttaa. Ja sen takia tämä näkyy sitten hiilidioksidipitoisuudessa, että se karkeasti noudattaa tämän sekoittumiskerroksen lämpötilaa. Niillä on noin silmämääräisestikin näin hyvä korrelaatio. Tuolla on tämä viimeinen Super El Niño. Se noudattaa trooppisen meren lämpötilaa. Se kasvaa huomattavasti enemmän, mutta keskimäärin vauhti on ollut, jos tässä vedetään tasaisesti, niin noin 2,2 ppm kasvaa ilmakehän hiilidioksidipitoisuus. Koska 40-50, kumminpäin se nyt meni, se on 45%, kun menee meriin ja kasvillisuuteen. Ja se näkyy vuosittaisena vaihteluna hiilidioksidin määrässä. Sillä on aivan selvä korrelaatio meren pintalämpötilaan, ja se johtuu Henryn laista. No nyt minä vielä jatkan sitä Henryn lakia. Tuossahan sitä jo tavallaan niin kuin mitattua dataa näkyy. Kun se Henryn laki haluaa pitää sen tietyssä lämpötilassa sen tietyn pitoisuuden, niin jos lämpötila olisikin vakio ja ihminen rupeaa työntämään sitä, jos se yhtäkkiä pistää vaikka hiilinielun, metsät päästetään niin kuin imemään sitä, niin silloin tulee piikki alaspäin, mutta sitten kun se on päällä, niin se koko ajan meri vaistelee vastaan ja se lähtee menemään sitä samaa lukua kohti eksponenttia, sillä sinäkin olet mitä mitannut. Ja se aikavakio minun laskujen mukaan, tai nyt tämä ei ole vielä lopullisia, on noin 10 vuotta. Sulla saattaa olla, olisiko sulla 16 vuotta. Tässä olet tehnyt jotain, jostakin olin näin. Se, mikä minä tuun näihin hiilinieluihin, niin nyt kun se ihminen yrittää ottaa sitä hiilidioksidia pois, esimerkiksi niin, että nythän sillä metsät koko ajan ottaa pois ja ne aiheuttaa, minä laskin muistaakseni noin, jos katetaan maapallon metsät, noin 20 ppm. Metsät niin kuin alentaa siinä, että ne koko ajan, se ei pääse sinne tasapainoon, se yrittää mennä, mutta kun metsät imee pois sitä hiilidioksidia, niin se pysyy 20 ppm alempana. No nyt jos ihminen tekee hiilinieluja sillä lailla, että se tuplaa vaikka ne metsät. Maapallolla metsiä on noin 30% mantereiden pinta-alassa. Niin se pystyttäisiin ei aivan tuplaamaan, koska ei sinne autiomaahan sitä metsää lähdetä istuttamaan. Niin minun laskun mukaan noin 1,5 astetta viilennetään sillä. Eli nyt kun me istutetaan niitä puita, jos me istutettaisiin niin, että tulisi tupla sitä metsää, niin me lasketaan lämpötilaa noin 1,5 astetta. Niin tämä näyttää vähän niin kuin hölmöläisen hommasta. Ja just tästä hölmöläisen hommasta, niin kun tässä on kuunnellut teidän vakuuttavia puheita, niin ei voi välttyä siltä näkemykseltä, että niin tässä on kuitenkin aika pienestä ongelmasta kysymys, ja sitten se pistää pohtimaan sitä, että kaikki nämä ympäristön suojelu ja muut toimenpiteet, niin se pääuhkana pidetään tätä hiilidioksidia ja sen vaikutuksia. Ja sitä yritetään torjua esimerkiksi näillä metsäistutuksilla, joiden vaikutus ehkä on aika pientä. Ja sitten kuitenkin unohdetaan se, että luonnon monimuotoisuuden uhkana on esimerkiksi väestönkasvu, maankäyttö ja tämän tyyppiset asiat, joilla on niin paljon suurempi merkitys sille, miten jotkut tietyt eliölajit täällä maailmassa pärjää, mitkä säilyy hengissä ja mitkä kuolee pois. Niin tällä pienellä hiilidioksidilla ei ole niin kuin sen kannalta mitään merkitystä, että joku tiikeri, joka käytännössä katsoo kaikki tiikerit elää Intiassa, niin siellä on kohta niin paljon väkeä, että siellä ei millekään tiikerille ole tilaa, koska se vaatii aika ison alueen. Mutta tähän väestökasvuongelmaan, niin sitä tavallaan niin kuin kierretään kuin kissa kuumaa puuroa. Kukaan ei puutu siihen, kuinka paljon se esimerkiksi tuo lisää hiilidioksidia ja kuinka paljon pitää vastatoimia tehdä, että saataisiin sitten tämä väestön kasvun aiheuttama hiilidioksidilisäys kompensoitua. Ja se on kuitenkin minun nähdäkseni se suurin tekijä, joka vaikuttaa siihen, että luonnon monimuotoisuus jatkuvasti pienenee, ympäristöt pirstaloituu, väkeä tulee lisää, siellä ei kertakaikkiaan kohta ole Afrikassa ja Aasiassa
tilaa muulle kuin ihmiselle. Sitten me pidetään hirveästi mekkalaa jääkarhusta, joka puhutaan tämmöisestä termistä kuin mittaushistoria. Mittaushistoria mukaan milloinkaan maailmassa ei ollut näin paljon jääkarhuja kuin nykyisin. Se on viisinkertaistunut se kanta vuodesta 60 lähtien. Eli se voi hirmuisen hyvin, siitä ei niin hirveästi kannata pitää huolta. Huolta pitää pitää, mutta ei murehtia. Sen sijaan tiikerikanta on niin kuin aivan häviämispisteessä. Ja siihen tämä ilmaston torjuntatoimenpiteet ei auta yhtään siihen tiikerin tulevaisuuden kuvaan, vaan siihen pitäisi jotakin keksiä muuta, millä tavalla saadaan säilytettyä ne harvat tiikerin vaatimat isot maa-alueet. Ilman niitä se laji kuolee kokonaan pois. Ja Amazoninkin osalta niin on koko ajan, kun nyt oli puhetta siitä, että siellä poltetaan metsää ja sieltä tulee hiilidioksidia. Eihän se ole se ongelma, että sieltä tulee sitä hiilidioksidia ilmaan. Se on se ongelma, että se pinta-ala pienenee. Aivan. Ja tässä unohtuu se, että hiilidioksidilla on positiivinen vaikutus. Se on noin 10-15%, kun se lisää esimerkiksi satomäärää. Kasveille optimaalinen pitoisuus on 1000-1500 ppm. Sen takia se on kasvihuoneessa, sitä käytetään, niin sitä nostetaan. Se on tullut tämä koko ilma. Sitä on öljyä ja kaasua poltettu nimenomaan niin, että ne savukaasut on siellä kasvihuoneen sisällä, koska saadaan enemmän hiilidioksidia, joka on kasvien ravintoa, niin kuin happi meille eläimille. Mutta jostain kumman syystä nämä muut ihmisen aiheuttamat luonto-ongelmat, niin niihin ei tartuta. Puhutaan Lapin tunturilajien häviämisestä ilmastonmuutoksen vuoksi. Semmoista ei kerta kaikkiaan vielä havaittu, mutta sen sijaan on havaittu se, että porojen ylilaidunnus, se tuhoaa ne laitumet sieltä, niin siellä ei ole enää elinmahdollisuuksia millekään eliölle. Ja kukaan ei kuitenkaan uskalla puuttua tähän ylilaidunnusongelmaan. Mutta sen sijaan puhutaan yleisesti tämmöisestä hiilidioksidin aiheuttamasta ongelmasta, joka siellä ei toistaiseksi näy ollenkaan, mutta se ylilaidunnus näkyy. Yksi semmoinen asia, joka tuli tuossa nyt mieleen, se, että tuossa joku päivä sitten minä rupesin miettimään, että kun me poltamme aina fossiilisia polttoaineita, niin mitä siinä tapahtuu? Siitähän tulee hiilidioksidia ja vettä. Ja kukaan ei ole ottanut huomioon, mitä se vesi tekee. Ja minä rupesin laskemaan, että jos me otetaan fossiilista polttoainetta ja se nostaa yhden yksikön lämpötilaa, niin samalla syntyy vettä. Sitähän syntyy niin kuin massoissa likimaan samaa määrää. Niin tämä vesi, kun se joutuu ilmakehään, niin sen on tultava pilvenä alas. Se ei mitenkään muuten pääse. Ei mitenkään muuten. Aivan jos ollaan aivan lähellä maanpintaa, niin se voi sitä mennä tehdä niin kuin ikään kuin pilven tai härmistyä johonkin. Niin tulos oli se, että se saattaa olla 1000 kertaa suurempi efekti se, minkä se tekee se vesihöyry siellä, ja se alentaa. Mm-hmm. Eli nyt käykin niin, että se eliminee jo täydellisesti sen hiilidioksidin vaikutuksen ja se alentaa. Mutta sitten tietysti poltossa syntyy hukkalämpöä, joka on sitten varmastikin se suurin. Ja tästä on esimerkkinä nämä lentokoneiden vanat. Ja nyt kävi niin, että niitä on tutkittu. NASA on muun muassa tutkinut niitä aika paljon, ja nyt kun ne käyttää ilmastomallia, kun ne, niin kuin sanotaan, niin ilmastomallissahan IPCC:llä ne ei edes tiedä merkkiä, niin kuin jossakin väitetään, tiedä minkä merkki ne on, niin ne on valinnut sen just niin, että se jäähdyttäisi. Ei kun lisäisi lämpötilaa. Aerosoli on sama. Se vaikutus on nolla molemmin puolin, ja sieltä IPCC valitsi, että niin, nyt tänä vuonna se aerosolin vaikutus oli näin paljon. Ja jopa NASAan jossakin tutkimuksessa väitettiin, että saattaa koko ilmastonmuutos, tämä lämpeneminen, johtua siitä, että on lentoliikenne kasvanut ja nämä vanat on tullut. Mutta kyllä minä, kun mä lasken oman teorian mukaan, niin kyllä se vaan jäähyttää. Ei sille voi mitään. Tästä itse asiassa mä oon nähnyt. Mä en muista, oliko se ihan tieteellinen julkaisu, mutta kun oli tämä kaksoistornien terrori-isku, niin lentoliikennehän kiellettiin USAssa. Se näkyy USAn lämpötilassa ihan selkeänä laskemisena, kun sieltä poistuu nämä jättövanat USAn taivaalta. Ja se on kyllä sen teorian mukaan, mikä meillä on, että pilvet jäähdyttää yleensä. Niin. Meillä aika ehkä loppuu, mutta pitäisikö käsitellä sitä tulevaisuutta? Me olemme tulleet siihen tulokseen, että siinä ei ole mitään pelättävää, jos sitä verrataan historiaan. Siellä on ollut selvästi lämpimämpiä jaksoja kuin mitä on odotettavissa tälle vuosisadalle, jopa IPCC-mallien mukaan. Ne sanoo, että se nousee, mutta Pariisin ilmastosopimuksestahan minun on pakko todeta se, että maailman päättäjät huijattiin semmoisen skenaarion taakse,
jota IPCC kutsuu nimellä RCP 8.5, ja se tarkoittaa sitä, että vuonna 2100 pelkästään hiilidioksidin pitoisuus olisi 936 ppm, ja kun siihen otetaan muut kasvihuonekaasut hiilidioksidi ekvivalentiksi laskettuna, pitoisuus olisi 370, ja siitä aiheutuu ilmastopakote 8,5 wattia per neliömetri. Ja siitä saadaan lämpötila kertomalla sen 0,5, tullaan 4,25, joka on sen skenaarion ennuste. Ja saatiin maapallon valtiopäämiehet uskomaan, että jos mitään ei tehdä, maapallolle käy näin. No ei se voi käydä, jos, tai ainakaan se ei ole mitenkään realistinen, koska öljyyhtiöt arvioivat, että nykykulutuksella ja tiedossa olevat öljykaasuvarat loppuvat 2060-luvulla. Hiilidioksidia on vielä 100 vuotta. Niin mitä järkeä on ottaa skenaarioksi tämmöinen, joka oli aikaisemmin IPCC:n pahin mahdollinen? Ja minun mielestä ihmiskunta ei pysty siihen, vaikka se haluaisi. Sillä ei ole öljyä eikä kaasuvaroja. Ja sillä perusteltiin, että kyllä meidän tarvitsisi jotain tehdä, koska maapallo kärvistyy IPCC-mallien mukaan. Skenaario, joka ei voi toteutua. Mä jo sanoin sen oman näkemykseni, että paukkuja pitäisi pistää muualle kuin tähän hiilidioksidin torjuntaan ja ilmaston lämpenemisen torjuntaan. Että 100 vuoden päästä niin siellä on muut akuutit ongelmat edessä. Mm-hmm. Tilaa ei kerta kaikkiaan ole ja siitä syntyy sotia ja niin edelleen, niin kuin nyt jo alkaa näkyä. Puhutaan Lähi-idän, että siellä on joku vesiongelma. Varmasti siellä on vesiongelma, se on ollut aina se vesiongelma, mutta siellä on myös väestön kasvuongelma. Että aikaisemmin se vesi riitti ihmisille ja maanviljelyyn ja muuhun, mikä siellä oli, mutta siellä on tällä hetkellä niin paljon väkeä, että niissä luonnonoloissa niin se populaatio on ottamatta liian suuri, että siellä ei kerta kaikkiaan pärjää. Ja tämmöisiä alueita sitten tulee jatkuvasti lisää, näitä ongelmapesäkkeitä ja ilmasto. Kanssa ilmastolla sillä ei ole mitään tekemistä. Minun ennuste on, jos minusta pitää repiä irti, että no mitä tapahtuu tämän vuosisadan aikana, niin semmoinen business as usual, eli tilanne jatkuu ennallaan. Hiilidioksidipitoisuus nousee noin 2,2 ppm, ihmiskunta löytää lisää särötystekniikalla tai muulla. Ja se on minusta se arvio, ja se päättyy tuonne alle 600 ppm, noin 580-560. Ja se on IPCC:n mukaan, silloin pitää käyttää sitä alempaa ilmastoherkkyyttä, 1,8 astetta. Nyt ollaan noin 1 asteessa, ja mitään ei ole tiedossa katastrofia. Kaikki on mennyt parempaan suuntaan itse asiassa. Mun näkemys on se, varmaan niin kuin sunkin, että tähän ei pitäisi kiinnittää näin paljon huomiota tähän ongelmaan. Ei, se on väkisten väännetty tämä ilmastohysteria, että maapallolle käy jotain huonosti. Niin kuin tuli esiin, niin sun ja mun käsitys on, että hiilidioksidin vaikutus on ihan jotain muuta. Ja sehän näkyy tässä asiassa, että miksi lämpötila ei ole noussut. Noin teoreettisesti sitä voidaan tarkastella, että no ei sillä hiilidioksidilla olekaan vaikutusta. Tai sitten on olemassa joku toinen voima, joka täysin kompensoi sen hiilidioksidin vaikutuksen. Ja kolmas on, että se on jotain siltä väliltä. Että se hiilidioksidin vaikutus on pienempi ja mukana on muita tekijöitä, jotka vaikuttaa siihen, että ei lämpötila olekaan muuttunut mihinkään. Joo, tässä tämä nyt todellakin niin. Jos tässä nyt mennään, ja on menty pikkuhiljaa sinne tulevaisuuteen, mutta meidän nämä keskusteluhan, me on nyt perusteltu se, että me voidaan nyt sitten tästä tulevaisuudestakin jotakin sanoa. Kyllä. Meillä on nyt mielestäni hyvät faktat tähän. Ja minä arvelisin, että siis se kaikista suurin on se, miten se pilvisyys lähtee muuttumaan. Ja se pilvisyys nyt on ajateltu, että se on niin kuin, voidaan niin kuin aurinkoa syyttää tai olla syyttämättä, että aurinko siihen vaikuttaa varmasti leijonan osalta, mutta sitä en ole sattanut, että pystyykö se aurinko sen pilvisyyden määrittämään aivan täydellisesti. Ja nythän on ennustettu, että vuonna 30 tulisi uusi niin sanottu pikkujääkausi näistä auringonpilkuista ja niistä. Sitä en ole sanoa, voi olla paljon mahdollista tulee, mutta ja silloinhan se tarkoittaa sitä, että meillä pitäisi pilvisyys alkaa kasvaa nyt, että se on niin kuin laskenut. Nyt se lähtisi, ja suhteellinen kosteus lähtisi nousemaan tässä pikkuhiljaa.
Joo, aurinko voi olla se ratkaiseva tekijä. Mä tässä yritän kaivaa, että onko mulla täällä semmoista kuvaa. Ratkaisua sitten. Ei ole ratkaisua, mutta faktaa, että auringonpilkkujen määrää pidetään semmoisena proksimittarina, eli kuvaajana auringon aktiivisuudesta. Ja mehän ollaan nyt aurinkopilkuissa, että siellä ei ollut pitkiä aikoja, että yhtään pilkkua, ihan niin kuin 1600-luvulla. Ja senhän pitäisi indikoida, että auringon aktiivisuuden, eli sen säteilymäärän, pitäisi olla paljon pienempi. Mutta tässä on myönnettävä, että tässä on pieni ristiriita tai se panee tietämyksen koetteelle, että tässä on taas sen aktiivisuuden kehittyminen. Se on mennyt kyllä alaspäin, mutta erittäin vähän. Se auringosta tuleva energia ei ole mennyt sen mukaan, mitä on oletettu, että se seuraa orjallisesti aurinkopilkkujen määrää. Mutta aurinkopilkut kyllä indikoi, että nyt on se huippu ohi, joka on ollut tässä 2000-luvulla lämpötilapausin aikana. Nyt mennään alaspäin ja aurinkotutkijat monet ennustavat, että tämän syklisyyden takia todennäköisesti auringon aktiivisuus pienenee. Meillä se herkkyys on hällä ja mullakin niin pieni, että näistä jos laskee niin, että tuo olisi pakote, niin ei sitä saa paljon mittaa aikaa. Tänä täytyy tapahtua joku muu siinä pilvisyyden muutoksessa pitää tapahtua, mutta sitähän ei. Nythän oli japanilaisten tutkimus, oli tämmöisestä sateenvarjo-nimisessä sanoo, magneettikenttien avulla, mutta minä en tiedä sitten, mikä se koko homma on. Niin, kyllä mä olen lukenut ja minä tunnustan, että pilvisyyden laskeminen ja sen teoria on pahasti hukassa, että sitä ei tunneta. Sehän liittyy tähän aurinkoteoriaan, että se säätelee kosmista säteilyä, se tiedetään. Kun aurinko on aktiivinen, niin silloin se työntää pois kosmista säteilyä ja silloin tulee pilvisyyttä vähemmän, koska siellä ei ole pilvisyysytimiä taivaalla. Että tästä ollaan joku tutkija, niin kuin Svensmark, niin se on vakuuttunut, että hän on pystynyt osoittamaan, että tämä auringon ja kosmisen säteilyn vaikutus näkyy pilvisyydessä. Ilmastoeliitti on taas tämmöinen, että ei ole vielä riittävää näyttöä. Että tässä on tämmöinen tilanne. Mutta minä itse uskon, että se ajava voima, joka pääosin selittää tapahtuneen nykyisen lämpenemisen, tulee tuolta auringosta. Ja sen takia mä en ole huolissani tästä tulevasta vuosisadasta, että lämpötila lähtisi karkaamaan. Ja se karkaaminen, positiiviset takaisinkytkennät, niitä minusta ei ole olemassa. Siitä ei ole näyttöä. Paniikki pois. Ei ole mitään syytä paniikkiin. Mutta edelleenkin täytyy tietysti sanoa tässä, että jotakinhan siitä, jos me fossiilisia polttoaineita pienennetään, niin jotakin muita pahoja aineita siitä saattaa jäädä pois. Ja siinä mielessä se ei ole niin kuin rangaistava teko, jos sinä niin teet, että se on, ja säästäminen on aina hyvää. Kyllä. Mutta kyllä meidän luonnon takia täytyy nyt vaan näitä muita aineita, mitä me päästämme, esimerkiksi muovia ja jotain tämmöistä, niin niitä meidän pitää tarkkailla. Se pitää muistaa, että julkisuudessa on kauhea hypetys aurinko- ja tuulivoimasta. Ne on noin 2% maailman energiankulutuksesta. Fossiiliset dominoi. Jos tehtäisiin niin kuin nyt ehdotetaan, että fossiilista ero, niin se tarkoittaisi, että otetaan energia pois kehitysmailta. Se tietää kuolemia. Se on katastrofi. Meillä ei ole ihmiskunnalla korvaavaa ainetta fossiiliselle polttoaineelle. Se on niin kuin fakta. Me ei päästä siitä eroon. Ja minä itse olen enääkin huolissaan siitä, että pitäisi enämpi satsata siihen, joilla korvataan fossiilisia polttoaineita. Niiden käyttöä ei voida lopettaa tuosta vaan 10 vuodessa. Ei onnistu millään. Mä luulen, että meiltä rupeaa nyt tähän näkymään tämä loppumaan mielestäni. Tämä tuli aika hyvin vedettyä yhteen ja perusteellisesti. Lähdettiin kauempaa kuin muinaiset roomalaiset. 600 miljoonaa vuotta sitten, niin on tässä melko matka tultu. Ei ole mitään syytä ilmastopaniikkiin. Se oli meidän sanoma. Kiitoksia. Kiitoksia. Omasta puolesta. Kiitos. Mielenkiintoinen keskustelu.